Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa perjantai-aamua. Aamulivet tästä käynnistyy, säädetään hieman tuosta. Aamun ryystö tähän lähetykseen. Ja tänään tässä lähetyksessä kahvia ja mokkapala. Oho. Joo. Totta kai putos pala mokkaparasta tähän näytön päälle. No. Huomenta vaan, Katja. Suomi otti sitten eilen sen pakollisen voiton jääkiekossa. Huomenta vaan, Miia. Joo, sehän oli aika selkeä. Mähän sanoin, että mä olin varma, että Suomi voittaa, ja näinhän kävi. Muun muassa niin varma olin eilen, että kävin laittamassa pitkän vedon pitkästä aikaa. Eli pelasin pitkä vetoon. Suomi, Tsekki, Suomi ja Kanada, USA, Kanadaa. Ja 13 € panos ja tämä tuli voittoon 27,14. Eli nyt te varmaan mietitte ensimmäisenä, että mikä panos tuo 13 € on. Niin tässä on semmoinen tilanne kävi, että tämä panos piti olla 15 €, mutta sitten lappuun tuli väärä merkintöinen. Tämä työntekijä pisti käsin tämän pelin ja sitten se laittoi se 13 € panoksella. Hän kyllä huomasi virheensä ja sanoi, että tekeekö hän erikseen vielä 2 € hintaisen lapun. Niin mä sanoin, että ei tarvi, että huonoslykyssähän mä säästän tuossa kuitenkin 2 €. Eli 13 € on sattuman summa. Katja sanoi, että huomenna siis jännä peli Kanadaa vastaan, mutta mun täytyy valitettavasti, Katja, sanoa, että Suomelle tulee tappio. Suomi on matkalla pronssipeliä. Tuossa tulee vähämaallinen peli, mutta Kanada se vie. Ainahan se Kanada voittaa. Eli Kanadakin koko ajan parantanut ja Norja oli semmoinen pieni vahinko heille. Ja kyllä se valitettavasti niin on, että mun mielestä Suomen maalivahtipeli ei ole kovin hyvää, vaikka nyt joku sanoikin, että ei ole paljon mennyt, mutta se on hyvin haparoivaa ja Kanadaa vastaan siihen ei ole varaa. Katja on siinä Ruotsi-pelissä Sveitsi sikaali. Joo. Mä en katsonut sitä peliä, mutta en osaa sanoa. Ainahan noissa on se. Kyllähän Suomikin tuossa sitten poikittaismailaa käytti aika paljon ja niistä olisi pitänyt kyllä jäähyä viheltää. Nyt pitäisi melkein Emeli tulla paikalle sanomaan, että Suomi voittaa 7-1 Kanadan. Sitten aamu lähtenyt normaalisti käyntiin. Mutta mun mielipide on se, että Kanadat voittaa. Se on Suomelle vaan vaikea vastus aina ja tässä vaiheessa on erittäin vaikea. Sveitsillähän tuo Norja on lähinnä suupala. Niin kuin. Katja sanoi, että oletko huomannut, minkälaiset tuomarit tuolla, onko ne nyt Jenkki-Kanadan ammatti? En mä ole katsonut ollenkaan. Ja se johtuu, Katja, siitä, kun mä en aktiivisesti seuraa jääkiekkoa, niin suomalaiset aina marisee niistä tuomareista. Sama minkä pelin katot, niin aina joku marisee, että tuomarit teki virheitä, niin sen takia mä en sitä seuraa, että periaatteessa tuomaritaso on kuitenkin sellainen, että
Että jos joukkue on hyvä, niin se voittaa, se vaan mikä tuomari siellä on. Mutta se on taas sitä semmoista, niin kuin, sanotaan niin kuin jonkunnäköistä näpräilyä, se, että puhutaan tuomareista. Ja en usko, että sillä iso merkitystä on. Toki tuomarit pitää olla hyviä, mutta en mä tiedä. Niin. Valitettavasti suomalaisessa jääkiekossa on semmoinen juttu, kun joku suomalainen kannattaa omaa joukkuetta. Aina kun tulee tappiota, se on aina tuomareiden vika. Se on kyllä ihme asia. Koskaan ei ole sen vika, että ne pelasivat niin saatana huonosti vaan. Eli oman joukkueen tappion tullessa, niin se on aina tuomarin vika. Tämä on suomalaisessa jääkiekossa todella normitilanne. Jopa selostajat puhuvat siitä. Morjesta vaan, erittäin hyvin sanottu. Vilautetaan tässä sullakin vähän. Eli pitkä veto. Suomi, Tsekki 1 ja Kanada, USA 1. Molemmissa oli vain 1,40 kerroin. Mutta kuitenkin 27 €, niin kyllähän siinä lounasrahat tuli. No ei ihan, no jo riippuu mikä lounaan syö, siitähän se riippuu. Täällä saa monta tonnikala lounasta tällä. Mutta periaatteessa kun olisi vetänyt kaikki ykköseen, niin sekin olisi pitänyt kiinni, mutta siinä olisi ollut sitten jo 4 kohdetta, mutta sitten olisi saanut vähän enemmän. No joo, tyydytään tähän, kun en mä yleensä pelaa näitä aika harvoja. Nyt mä tein sen. Sä oot hyvä runari, tykkää, aina joku osuu. Mulla on sama, mä itsekin, jos joku saa jotain ja voittaa, niin mä oon hyvin tyytyväinen, että jollekin tulee jotain. Katja sanoo, että käyt kebabilla, niin siihen sitten. No en käy kebabillakin. Voittaminen tuntuu aina hyvältä. Onhan se joo, onhan se tietyllä tavalla. Ja sitten kun tuossa mä uskoin Suomeen nyt. Mä oon nyt pari uskoa mulla on ollut. Mulla on usko ollut siihen, että Sveitsi voittaa. Ja nyt mulla oli usko siihen, että Suomi voittaa. Tämä Kanada oli ylimääräinen ekstra tähän, kun oli niin pieni kerroin. Mutta valitettavasti mun täytyy nyt todeta sitten, että seuraavassa pelissä mä uskon, että Kanada voittaa. Tämä on valitettavaa, mutta ei mun uskolle voi tehdä mitään. Se on tämmöinen kuin se on. Hahmo sanoi, että huomenna PSG Arsenal telkkarissa kello 19, sitten Suomen peli 2-1. No aika hyvä setti. Tuleeko toi kolmoselta? Mullahan on toi kolmonen näkyy noi pelit. Tuleeko se kolmoselta? Hahmo laittaa tasapeli Suomi Kanada 3,90 kerroin. Joo, toikin on hyvä veto, en sitä tuomitse tietenkään. Katja sanoi, että uskallatko veikkaa, että Kanada ja Sveitsi voittaa. Mä en lähde niin pitkälle, mä lähden vaan siitä, että Kanada voittaa Suomeen. Sitten taas toi Sveitsi on semmoinen ja Norja, että siinähän voi tulla kaikki aikoin yllätys, kun pitää muistaa, että Sveitsillä on kotikisat ja vastuussa on Norja, mikä ei ole ikinä ollut näin pitkälle nykyaikaisessa jääkiekossa. Niin, Sveitsi voi lähteä napit levällään tuohon otteluun. Siinä voi käydä äkkiä kylmät, että se on. Se on varma, mutta se tiedätte, kun Kanada ja Suomi kohtaa tässä vaiheessa, niin kanadalaiset ei lähde napit levällään, että ne tulee tosissaan siellä. Ja Hahmo sanoi, että Norjalla olisi 15 kerroin. Niin, mutta en mä kyllä sitä lähtisi pelaamaan. Norjalaiset saattaisi pelata, mutta en minä kyllä. Kyllä se todennäköistä Sveitsi voittaa, mutta jos ne lähtee napit levällään, niin kyllä siinä sitten tulee tappio. Tai voi tulla. Ei välttämättä tule, mutta voi tulla. Mutta mä oon sitä mieltä, että Suomen maalivahtipeli on epävarmaa. Mä oon sitä katsonut tätä maalivahdin työskentelyä, niin Kanadalta ei voi tuommoista virheitä tehdä. Mun mielestä, mutta tämä on tietysti mun näkemys. Enhän mä mistään mitään tiedänkään ymmärräkään. Erittäin hyvin sanottu, että Norja on kyllä ollut kova näissä kisoissa tasuri ja Norja-Sveitsi-peli. Sekin voisi olla hyvä, kyllä paljonkohan siinä on kerroin. Hahmo sanoi, että Sveitsi ja Suomi finaali olisi mieluisa ja haittaa kumpi voittaa. Hahmo sanoi, että molempiin välieriin tasuri.
No siinä tuli sitten tili kyllä jo. Mä sanoisin, että nyt Emelin kannattaisi se säästöpossu rikkoa ja lyödä tuohon ristit, mutta valitettavasti Kanada voittaa Suomen. Tämä on vaan valitettavaa. Toki mä toivoisin Suomen maailmanmestaruutta, mutta kun puhutaan rahapeleistä, niin asia on aivan toinen. Texas sanoi, mutta Kanadan maalivahtipeli on yskinyt myös näissä kisoissa, mikä avaa Suomen hyökkäille mahdollisuuksia. Joo, mutta pitää muistaa se, että kanadalaisen maalintekopotentiaali on aina kovempi kuin Suomella. Kyllähän kanadalaiset käyttää paikkansa aika hyvin. Eli kyllä mun mielestä toi Suomen peli on edelleen ollut semmoista kiekko päätyy ja perään. Se on mun mielipide. Ja noissa maaleistakin, niin semmoisia hyviä syöttöjä niin on tosi vähän. Jossain pelissä toki ollut, mutta siis kokonaisuutena niin aika paljon yksin räiskitään ja päätyy ja perään. Että semmoista hyvää niin kuin hyökkäyspeliin vastustajan maaliin Suomella on tosi vähän ollut, mun mielestä. Mutta enhän mä mistään toki ymmärräkään mitään, mutta kuitenkin. Katja sanoi, mutta ajatelkaa, jos loppuottelussa olisi Suomi ja Norja. No joo, Katja voi sanoa kyllä, että ei ole. Haamu sanoi, että Norjalla kova veska, Latvia laukoi tosi paljon, piti nollat. Joo, mutta Latvia laukoi, mutta Sveitsi teki hienoja hyökkäyksiä, eli kyllä se Sveitsi kyllä tekee. Se voisi olla tuo Sveitsi-Norja semmoinen 6-0 peli, mä sanoisin näin. Valitettavasti. 6-0 lähdetään ja sitten voidaan molempiin suuntiin kasvattaa vähän. Mitäs mieltä ootte siitä, että jos Sveitsi lähtisi Norja-matsi 6-0? Katja, että kivahan se on spekuloida, mitä jos. Niin, totta kai juu. Mutta mä itse pelasin tulosvetoa tuohon Kanada-Suomi, niin mä pelasin 0 ja 1. Mä tuossa sen verran vilkasin aamusta, niin kukaan ei ole vielä pelannut 1-0 ja 0-1 tuohon peliin, mutta eihän se varmaan ole kauan ollut aukikaan. Aamu sanoi, että olet liian realisti. niin. Texas, ettei miekään väitä tietoa, niin höpöttele vaan lämpimiksi. Sama mullakin, en mä mistään mitään ymmärrä, niin kunhan puhun tässä. Mutta sitä mieltä mä olin, että Sveitsi voittaa pelinsä ja se voitti, ja sitten mä olin sitä mieltä, että Suomi voittaa pelinsä ja se voitti. Eli 2 kertaa Texas on arvattu jo oikein, ja nyt tulee se 3. kerta. Onko se niin, että 3. kerta todellinen on, vai mennäänkö nyt metsään? Panapa kysymys tuosta, että Noi, tehdäänpä tuosta kysely. Kyselyt kehiin, mitä mielipiteet tulee sieltä. Joo, noihan on siis, kun mä olen kertonut, että mä en pahemmin seuraa jääkiekkoa. Kyllä mä oon tässä tainnut yhden pelin ehkä kattonut, mutta noita sarjapelejä, mutta mutta kyllä mä jääkiekon MM-kisoja katon, että varsinkin Suomen pelit. Mä en ole kyllä muita kattonutkaan.
Eli kun jotkuhan katsoo kaikki pelit, mutta en mä ole kyllä katsonut. 5 ääntä ja 2 on sitä mieltä, että Kanada voittaa ja suuri osa on sitä mieltä, että ei. Hahmosodot aika usein kyllä pudotuspelit Suomen ja Kanada päättyvät jatkolle jompaan kumpaan suuntaan. Niin. Mutta nyt mä ajattelin, että Kanada veisi sen suoraan. Kuulostaako se hahmo vääränlaiselta arvailulta? Oletteko te muuten katsonut tällä kanavalla, kun mä tein noita aloituskuvia, eli mä tein tuosta, kun silmälasit hajos, Temulasit hajos ja sitten tämän nykyisen lähetyksen, niin mä olen ne tehnyt tekoälyllä. Nyt mä en ole käyttänyt Photoshopia. Eli nyt mä voin sanoa, että Photoshop on tarpeeton. Eli noissahan monesti tekoäly, kun tekee kuvan, niin se ei suostu tekemään niin kuin omasta kuvasta sillä tavalla, että se pelkää tekijän oikeuksia. Mutta mä mainitsin tekoälylle, että tämä on oma kuva, niin voitko tehdä tästä tämmöisen? Ja näin hän teki. Hän, se, vai miten tämä sanotaan? Hän tai se tekoälyn kohdalla. Olisiko vaan AI teki? Joo. Eli hyvät aloituskuvat se tekee, että siis todella hyvä toi. Googlen Gemini muuten käytiin, jos haluatte sen tietää. Eli Google Geminillä. Ja ilmainenhan se on tietty rajaan asti. Mulla tosin rajat ei ole kyllä lähelläkään ollut, vaikka mä oon tehnyt aika paljon sillä. Sillähän saat jos maksaa isomman kuukausimaksun tehtyä myös musiikkia ja niin edespäin, mutta joo, se vetää kyllä ihan hyvää suomen kieltä, kieltämättä. Katja, sä oot lasipullon karhua, se siihen löysi jostain historiasta. Joo, tekoäly löytyy. Tekoälyhän on paljon vanhan tiedon varassa, että ja miksi tässä on nyt juhannusjuttuja, niin omalla tavallaan meillähän vaihtuu tässä kesäkuu tuossa viikonlopun jälkeen, ja sittenhän se on nopeasti se juhannus siinä edessä. Ja mä olen itse povannut sitä, että juhannuksena on räntäsadetta, niin se kuva liittyy siihen. Tämä on mun tämmöistä omaa ajatusmaailmaa, mitä ei välttämättä katsojat sillä tavalla hokaa, mistä on kysymys, mutta tästä tässä kuvassa on kysymys, koska mä olen monesti sanonut, että juhannuksena sataa räntää, niin tuo aloituskuvahan nyt liittyy siihen tietysti vahvasti. Ja siinä oli omalla tavallaan se että mä testasin, että mitä tekoäly saa aikaa. Hyvän kuvan se kyllä teki, kieltämättä. Ja sama toi lasien rikkoutumiskuva, niin ainut, että tekoäly teki siihen pöydälle monen ison kasan niitä laseja. Mutta Katja sanoi, mutta räntäsadetta minne päin Suomeen? No, sanotaanko nyt näin, Katja, että jos ei Lapista puhuta, niin Lapista etelään. Mutta en mä tiedä, tuleeko sinne Kirkkonummelle välttämättä räntäsadetta. No, puhutaan nyt vaikka tästä Pirkanmaan alueesta, mutta se voi olla laajemmalla. Joo, se on totta, Suomihan on pitkä maa. Sehän voi olla, ettei Turustu räntää, mutta mä tarkoitan nyt lähinnä Pirkanmaata ehkä tässä. Joo. Kerppesat on huomenta. Hieno kuva, lämmittää tuo Porjoolojen karhupullo, perinteet kunnia. Joo, tekoälyn ansiota, ei ole minulla mitään tekemistä sen kanssa. Eli tekoäly päätti pistää siihen karhuoluen. Ja mun mielestä tekoäly ei ottanut huomioon sitä, että mä en käytä alkoholia, niin toisin sanoen sehän on virheellinen kuva, koska mulla on olutpullo tuossa kädessä, mutta nämä on näitä. Ei ole juhannuksena olutpullo mulla kädessä. Mutta onko toi, Katja, nyt paha moka, kun mä en käytä alkoholia ja tuossa kuvassa mulla on olutpullo kädessä, niin onko se paha moka? Joo. Katjan mielestä juhannukseen kuuluu ne olutpullot, okei. Mulla ei sinänsä kuulu, mullahan kuuluu yleensä kuntosali juhannukseen, mutta nämä on näitä, jokainen tavallaan. Ja jos miettii tuosta kuvasta, niin mähän tein sitten myöskin siihen, kun se pisti olutpullon, mä mietin, että mä vaihdan siihen jonkun muun.
Ja sitten mä mietin, että mitä mä laittaisin, jaffapullo, vissypullo ja niin edespäin. Niin sitten siinä ei oikein tullut mitään hyvää vaihtoehtoa, mutta katsotaanpa, jos mä saisin sen tosta auki, niin mullahan oli pentuna, niin kun mä olin siellä Kokolla, niin mulla oli se vadelmalimu kädessä, niin miltähän se olisi näyttänyt, katsotaan. Katsotaan, mitä se on täällä vetänyt. Joo, mä kysytään tuolta, että voitko vaihtaa juoman 60-luvun vadelmalimuun? Voitko vaihtaa juoman 60-luvun vadelmalimuun? Katsotaan, mitä tapahtuu. Se olisi ehkä silloin pitänyt tehdä, mutta mä tein tuonne eilen vaan pikaseen tuossa, niin Niin tekoile muista, mitä näkyy, mulla on kuitenkin keskustelut täällä, että siinä mielessä. Nano Banana 2 tämän tekee. Vaikka tämä on Gemini, niin Nano Banana 2 on tässä toiminta. Joo, se teki vadelmalimun käteen, vanha ajan pullo ja helvetin iso pullo. Näin on. Kyllä se teki. Toi olisi ollut ehkä parempi toi, mutta mennään tuolla. Kerppeessä Ilta-Sanomat kirjoittaa, erikoinen buumi keviä, voikukat katovat pellolta vauhdilla. Näin tulee muuten käymään. Mä aion tehdä tuosta salaattia ja paistaa noita voikukkia. Toisaalta en tiedä, onnistuuko se tänä kesänä, koska nuo voikukat on niin pitkällä, että pitäisi melkein heti rupea sitä tekemään, mutta en mä nyt ehkä vielä. Jätetäänkö ensi kevääseen? Vai pitäisikö kerää voikukkia pakastaa niitä? Erittäin hyvin sanottu, että tekoäly on laskenut matemaattisen todennäköisen runnarin juomisen juhannuksena pohjaten historiaa verrata aiemmin puheeseen juomattomuudesta. No joo, siinä mielessä tekoäly on kyllä käyttänyt väärää dataa, että mä aika harvoin juhannuksena ottanut alkoholia. Muutama juhannuksena on tullut otettu, mutta pääosin mä oon kyllä juhannuksella ollut ilman alkoholia. Että ei ole sillä tavalla, juhannus ei ole mulle ollut mikään semmoinen juhla, sama kuin toi vappukaan ei ole, että yleensä silloin kuntosalilla on parasta aikaa reenata, sai rauhassa reenaa. Eli siinä mielessä tekoäly on tehnyt ison virheen. Mutta joo, tosiaan toi vadelmalimu on tuossa kädessä. Miksi se teki 2 kuvaa muuten? Eiku toi oli, joo, tossa. Hemmetin iso pullo vadelmalimuun. Muotoiltu pullo vielä. Sitten katsotaan näitä limittejä täältä vähän. Näkyisikö tuossa? Ei. Mistähän mä katsoin viimeksi ne käyttörajat tuossa. Eli nykyinen käyttö on 9%, nollautuu kello 8.35. Eli tänä aamuna nollautuu, eli viikkorajoitus nollautuu 2.6. 5% käytössä. Eli kyllä tämä Geminillä saa ilmaiseksi tehdä aika paljon. Eli oikeastaan ei tarvi mitään, ja toi on vielä ilmainen, ties kuinka kauan sitten on, en tiedä. Joo, eli nyt juhannuksena jos miettii, niin mä ajelen autolla ja käyn katselemaan ehkä noita kokkoja eri paikkakunnilla ja saatan ottaa videoakin. Videoa mä jonkun kerran juhannuksena ottanut videoa, mutta ei ole mulle mikään semmoinen juhlimisen arvoinen niin sanotaan. Sanotaanko näin, että ei ole pakkotarvetta juhlia. Totta kai juhannus on keskikesän juhla ja sen ymmärrän hyvin, mutta ei ole mulle mikään semmoinen
erikoisen tärkeä juhla, niin kuin enää muutkaan oikeastaan ole. Jos ihminen esimerkiksi ottaa alkoholia, niin onko se hahmota erittäin hyvin sanottu, onko se juhlimista? Eikö se vaan ole semmoista ryppäämistä? Kyllä juhla on niin kuin jollain tavalla, niin ulkomailla niin kuin juhlitaan ilman sitä alkoholin äärimmäistä käyttöä. Suomessa kun otetaan alkoholi, sitten on olevinaan joku juhla ja ryypätään pää täyteen sitten, niin mikä siinä on se juhla sitten? En tiedä. En osaa sanoa. Tämä on mielenkiintoinen ajatusmaailma kyllä. Suomalainen on semmoinen luonne, mikä juo iloon ja suruun ja lisäksi sitten tylsyyteen. Eli suomalaisella on aina syytä juoda. Jos ei se ole iloinen, niin se juo suruun, ja jos ei se ole surullinenkaan, niin sitten se juo tylsyyteen. Eli aina on syy ottaa alkoholi. Mutta joo, voikukasta vielä sen verran, jos palaamme tähän voikukkaloiseen, niin sanoisinko näin, että se voikukka maistuu vähän niin kuin salaatille, ja sitten se varsi on vähän semmoinen pikkasen kirpeä. Eli sanotaanko näin, että kyllä se, jos salatin täytteenä käyttää, niin varmaan menee ihan hyvin, tai salattina jopa. Niin ihan hyvin se siinä kyllä menee, ei se paljon häpeä kyllä muusta. Mutta mä en tiedä sitten itse tarkoitus, että keräilisi niitä aina. Niin Kerppeni sanoi, joo, pääsiäisenkin vain on tärkeää, kun voi juoda 4 päivää putkeen. Niin, miksi Suomessa muuten juhlitaan pääsiäistä? Sehän on juutalaisten juhla ja perustuu uskonnollisiin tarinoihin. Niin käytännössä pääsiäisenä juo myöskin sellaiset, jotka ei usko näihin tapahtumiin, ei ole juutalaisia. Niin, kaikille se juominen kelpaa kuitenkin, vaikka ei juhlasta mitään tietoa. Ja entisaikaan toi vappu kai oli työläisten juhla, että työläiset marssi, ja nykyisin se on myöskin, nykyisin on tullut muuten, rikkaat on vallannut vappujuhlan, eli siellä mennään ylioppilasakki päässä, juhlitaan vappua, vaikka alun perin kai se oli työläisten juhli. Vai en tiedä oliko, katsotaanpa, en ole kyllä varma. Mulla on puhelinkin tässä. Minkä vuoksi vappua Suomessa aikoinaan juhlittiin? No ei vitsi, kun meni Suomessa vappua juhlitaan työväen, ylioppilaiden ja kevään kunniaksi. Se on lakisääteinen vapaapäivä, joka yhdistää poliittiset marssit. En kysynyt tämän hetkistä tilanne, vaan aikoinaan, miksi vapujuhlinta, mihin se on perustunut aikoinaan? Vappu on saanut nimensä pyhästä Walpurgista A, jonka muistopäivä oli 1. toukokuuta. Alun perin juhla perustui seuraaviin historiallisiin vaiheisiin. Pakanallinen kevätjuhla. Muinaissuomalaiset juhlistivat toukokuun alkua karjan uloslaskulla ja helavalkeilla sato-onnen varmistamiseksi. Eli karjan uloslaskulla, onko siellä Viikissä jo päästetty mansikit laitumella? Nehän pitäisi nyt vappuna, joo, sehän meni se vappu jo. Päästettiinkö tuolla Viikissä noin lehmät tuonne laitumelle vappuna? Nyt se meni pois, no niin hienoa. Tämä vähän sammuu liian nopeasti. Eli muinaissuomalaisten juhla, että päästettiin eläimet laitumelle. Eli onko nykyään ihminen lähinnä tuommoista karjaa, mikä päästetään? Toisella on hattu päässä ja toisilla. Katja sanoo, että kyllä ne päästettiin. Okei, Viikissä on. No, mä sain tämän jatkettua tässä näköjään, mutta olihan tässä omat murheensa. Nyt täytyy katsoa, että onko minulla tuossa puhelimessa akku yhtään. On siis 76%. Joo, mielenkiintoista tämä on vaan, että se vaan päätti katkaista tämän lähetyksen. Mutta toki mulla on tuossa nyt tuo aloituskuva, mä voisin katsoa, en mä pysty sitä tästä vaihtaa lennostakaan. Katsotaanpa.
Tuosta katsotaan, saanko mä vaihdettu. Muutetaan toi, jos mä nyt löydän täältä. Noin. Nyt on vadelmapullolla jatkettu tästä. Katsotaan, tuliko. Sitten puuttuu se live-teksti, kai mun täytyy sekin laittaa siihen vielä. Muistatteko, tämä on tehnyt ennenkin tämä YouTuben oma ohjelma, kun sillä aloittaa, niin on tehnyt näitä samanlaisia. Että se vaan niin kuin lyö poikki. Ja tossakaan ei auttanut mitään, vaikka ei auttanut mitään, vaikka vaihdoin systeemejä, että se vaan oli poikki. Ja sitten kun mä tuossa olin lopettanut ja tein uutta, niin sitten se ilmoitti, että haluatko jatkaa. Joo, no niin. Mä sain jälkikäteen otettua tuo pätkän pois tuossa. Eli se onnistuu jälkikäteen poistaminen tuo hukkapätkä tuosta, ettei se nyt sinänsä mikään ongelma ole, mutta kyllä se aina vähän rasittaa. Kirjoitas Katja nyt, jos olet paikalla siellä, niin alkoiko tämä sulla uudestaan? Tuosta tiedot ja nyt vaihdetaan toi kuva vielä kertaalleen. Kahdeksan katsoja paikalla. Tässä putosi kyllä katsojat aika kivasti, kun tämä YouTube teki tämän kivan tempun. Kiitos YouTube. Otan ilolla vastaan kaikki tämmöiset asiat, millä vaikeutat tätä ohjelmien tekemistä. Tämä on aina yhtä ihanaa. Eli kyllä YouTube tekee kaikkeensa, ettei striimaajat saa noita lähetyksiinsä pörräämään kunnolla. Noin, siinä se oli. Oliko tässä muuten muita muutoksia? Tekiköhän se nyt tähän jotain muita mukavia? Muokkaus. Joo, ei tohon ei tullut mitään. Tällä mennään. Mutta kyllä nämä on rasittavia juttuja oikeasti, että kun aloitat. Tässä oli yhtä aikaan, millähän ohjelman mä tein StreamYardilla, sekin teki samaa, että jonkun aikaa kun jatkui, niin yhtäkkiä poikki. Nyt meni puoli tuntia, niin pisti poikki lähetyksen ja mä kerkesin jo melkein aloittaa uuden liven, mutta tämä sitten lähti jaloilleen ja sitten mä jälkikäteen poistan tuosta tuon hukkapätkän, niin ei se sinänsä jälkikatsojalle haittaa, mutta tässä livessä se on vähän epämiellyttävää kyllä, eikä niin vähänkään. Mutta hyvä, että yläpeukut säilyy, 7 yläpeukkua, että se on hyvä puoli tässä. Oi. Katsotaan nyt sitten, miten toi. Kirjoittakaa nyt joku, että mä tiedän, että tämä jatkuu. Mä en muuten tiedä sitä. Vai pitäisikö mun katsoa toi puhelimelta? Pistetään tuossa oma viesti, se ainakin näkyy. Joo.
8 yläpeukku, ainakin peukut toimii, eikö viestit tuu läpi sitten? En tiedä. No odotellaan vähän aikaa. Katsotaan sitten, jos ei tapahdu mitään, niin lähdetään viikonlopun viettoon tästä. Ei näet monta kertaa viitti aloitella näitä live. Mitäs tää lukee? Sveitsi, Ruotsi näkyy ilmaiseksi TV:stä. Ai niin, täällä lukee sitten ilmaisen livestreamin paikka. Alla löydät ohjeet ja siellä on sitten linkitetty joko EpicBet-sivulle. Just, ei tämmöistä. Mikä tämän pallomeri? Näitä ei muuten enää saa estettyä näitä tämmöisiä tyhjänpäiväisiä juttuja, että nämä näkyy tässä. Ja kukaan ei vaivaudu kommentoimaan. Mä lähden sitten tästä muualle. Meidän ottaa itsellä vaikka juotavaa jotain. Oi. Ahasta on. Mitä sitä jois? No sillähän me lähdetään aamuun. Joo, nyt jatkuu kyllä. Tämä jatkuu jo tuossa aikaisemmin. Se teki pienet tempaukset tämä kone. Hyvä, että kirjoitit. Mä mietin, että näkyykö tämä nyt kaikille kansainvälisesti. Vai tuliko katko kansainväliseen kuvayhteyteen? Mutta nämä on näitä. Nyt ei ole oikein aktiivisia katsojat tässä. Se voi olla, että mä oon pitänyt liian usein näitä livejä. Pitäisiköhän pitää vähän taukoa näissä liveissä, niin katsojatkin on hieman aktiivisempia. Se on varmaan näin. Kysytäänpä kysymys. Onko siihen aktiivisuutta?
Laitetaan vielä kolmas vaihtoehtokin. Ketä kiinnostaa? Pääsee negatiivisetkin vaikuttamaan. Noin, kysely laitettu. Neljä ääntä jo, 6 ääntä jo tullut. Oho, nopeasti tuli ääniä. 8 ääntä oli joku peru, nyt tuli taas 8, se vähän vaihtaa. Nythän oli muuten tuossa kuomakenkien tekijät, niin paljastui, että nehän ei tehdäkään Suomessa, vaikka merkit on Suomen lippuja, suomalaista työtä, niin ne tehdään ulkomailla, eli Kuoma on meitä huijannut. Mä oon kyllä sanonut aikaisemmin, että monet nämä toimijat Kiinasta tulee, mutta avainliput löytyy. 10 ääntä ja 1 on sanonut, että ketä kiinnostaa, mutta sua kuitenkin kiinnosti niin paljon, että sä kävit sanomassa, että ketä kiinnostaa. Eli kiitos kommentista ja näkemiin, sanotaan näin. Näinhän tämä on yksinkertaisesti ajateltuna. Mutta joo. Ja sitten tässä erään henkilön kanssa keskusteltiin tästä asiasta ja myöskin sievin kenkien päällisiä tehdään Virossa, että sekään ei ole Suomi-kenkä. Ja mä sanoin tässä, muistatte silloin muutama vuosi takaperin, mä ostin sievin kengät liikkeestä ja niissä halkesi pohja. Eli se on yleensä Kiina-kengän merkki, kun pohja halkee pakkasilla. Ja sievin kenkiin kävi sama, niin silloin mä epäilin jo, että ne on kyllä tehty jossain muualla kuin Suomessa. Ilmeisesti kuitenkin, no tällä hetkellä ilmeisesti pohjat tehdään Suomessa, mutta jossain vaiheessa on saattanut olla muuallakin. Eli en tiedä. Katja sanoo, että tämä on tätä, jotkut roikkoo livessä, vaikka tykkää mukamas niistä. Niin no. 13 ääntä annettu ja 92% on sitä mieltä, että aamun antia on parasta nämä livet ja 1 on sanonut, että ketä kiinnostaa. Eli suurin osa kuitenkin on sitä mieltä, että nämä on ok. Hyvä, kiitos tästä. Mä mietin tässä, että onko mä tehnyt liian monta aamulimeä, kun melkein joka aamu on tehnyt tässä, niin mä ajattelin, että rupeako tulee korvista ulos. Ja sitten tässä oli äsken, kun tämä katkesi yhteys, ja sitten mä kysyin, että kommentoikaa joku, että jatkuuko, niin siinä oli semmoinen mieti, että eikö täällä nyt enää ole kukaan paikalla. Että liikaa, mutta näköjään ei sitten ole. Joo, mutta tämä on tämä kotimaisuusjuttu, niin se on myös sama juttu, että mainostetaan niin Kuomakin reteesti avainlipulla ja suomalaista työtä, ja se ei sitten olekaan sitä. Eli kyllä kaikessa meitä huijataan. Nyt on aika yksimielistä kyllä, että aamun parasta antia nämä livet. Kiitos katsojat, tehän olette mukavaa porukkaa. Eli tässä on kyllä itsellä tosiaan miettinyt sitä, että teekö mä liikaa näitä. Et mullahan oli välitosta taukoa, mulla ei ollut motivaatio, että mä en tehnyt. Ja mulla on nyt siis ollut taas motivaatio, kun te olette huomannut. Ja on täysin motivaatio lähteestä kyllä. Katja, olet niinpä, mihin siinä Suomen lipun saa, niin se olikaan ehdot. Samahan näissä gluteenittomissa tuotteissa, niissä voittaa joku prosentuaalinen määrä käyttää myöskin vehnää ja niin edespäin. Että tämä on vähän huijausta ja kaikki. Rahalla saa ja hevosella pääsee. Ja siitä puheen ollen Timpurihan on Norjassa. Timpuri on varmaan Norjassa todennut, että hinnat on kovemmat kuin Suomessa. Tai jos ei ole, niin pistää mulle kuittia. Sitä mä en usko kyllä, että Norja on halvempi. Kerppeni sanoo, vaikka kengät tehdään kokonaan kotimaassa, niiden valmista käytetään korkealaatuista raaka-aineita, hankitaan sekä Suomesta että ulkomailta. Joo, eihän Suomessa kumipuita esimerkiksi ole kovin paljon. Eli se on selkeää, mutta niissä on siinä ompelussa, Virossa ommellaan noita sievinkenkiä. Eli Viro on sievinkenki ompelia. Ja jos kengissä saumat ratkeilee, niin ne on ommeltu Virossa. Eli tämä on aivan selkeää
soossia, mutta mutta siis kotimaisuusasteeseen lasketaan mukaan myöskin, jos niitä kuljetetaan Suomessa tai jos niitä markkinoidaan Suomessa, niin ne lasketaan mukaan kotimaisuusasteeseen. Mitäs Katja olet mieltä tästä? Eli jos yritys tekee kenkiä, niin sitten se kuljettaa niitä Suomessa sekä markkinoi Suomessa, niin se lasketaan lisäksi siihen kotimaisuusasteeseen, mikä mun mielestä on ihan pöliä juttu, mutta näin se vaan menee. Eli Suomessa tehtävä työ on laskettu siihen kotimaisuusasteeseen kuitenkin, vaikka tulisi niin periaatteessa temutavaratkin on erittäin suomalaisia, kun ne kuljetetaan Suomessa, matkahuollo tai posti. Timpuri väittää, että ei ole. Timpuri on se Norja kalliimpi maa ja huonompi jääkiekossa. Tai me vielä tiedä. Muuten ei voi tietää vielä, onko Norja huonompi jääkiekossa. Kaatiset kotimaisuusaste on aikamoinen. Joo, mutta periaatteessa Temun tavaratkin on kotimaista, kun niitä kuljetetaan Suomessa postissa ja matkahuollossa. Tämmöistä maailma on, että kaikkihan asioita hieman vääristellään, niin saadaan myyntiin paremmin. Ja Timpuri väittää, että on Norjassa kalliimpaa. No kyllä Timpuri siellä vaan on. Haamosa mieti, kun Norjalle tuli stoppinkäri niin hiihdossa. Mutta mä en tiedä Hahmo sitä, että onko kukaan muu MM-kisoissa kärähtänyt kuin Suomi. Mä olin vielä katsomassa sen pelin Helsingin jäähallissa, kun Suomi kerrankin voitti Tsekkoslovakian ja Stig Wetsel oli pistänyt vähän paksumpaa kefiriä itteensä. Eli se oli kyllä kama pettymys silloin. Omat MM-kisot ja Suomi voitti Tsekin siellä ja Stig Wetsel oli sitten pistänyt vähän efetriini tai jotain, niin Jake mielestä rikkaille mikään ei ole kallista. Nyt Jake, sä oot väärässä. Eikö se ole kiva tulla mun lähetykseen ja kommentoida jotain, eka vastakommentti, että olet väärässä. Eli nimenomaan, Jake, se menee niin, että rikkaalle on kaikki kallista. Rikas ei halua maksaa mistään mitään. Eli niin kuin ihmisellä, siis köyhät maksaa paljon herkemmin kuin rikkaat. Eli rikkaathan pihistelee joka asiassa, eikä halua maksaa mitään ja niin edespäin. Sen takia ne on rikkaita. Ja köyhät on vähän kuin heinäsirkkoja, että kaikki menee saman tien kun tulee. Niin näin se menee. Eli tosiaan rikkaat ei mielellään maksa yhtään mitään mistään, koska se raha, kun se on saatu, niin sitä ei haluta menettää. Ja se on ihan ymmärrettävää tietysti. Ja rikkaat saavatkin paljon ilmaiseksi, paljon enemmän kuin köyhät. Kyllä köyhät joutuu maksamaan aina kantapään kautta viimeistään, jos ei muuta. Kyllä mä sanoisin, että itselläkin se ongelma on aina ollut, että mä en oikein niin rahan arvoa ymmärtää. Kun pentuna ei ollut sitä rahaa, niin eikä sitä ikinä opetettu missään. Niin mulla meni niin kuin kaikki valu taskus, mitä mulla on aina ollut, se ei mulla raha tee pesää. Kyllä mä osaan hyvin kyllä hävittää kaiken rahan. Että se on käyttöraha mulla tai tarve ja mä olen käyttänyt sitä sen, mitä sitä on ollut. Että ei mulla taskus mitään ylimääräistä kyllä. Hahmos, että köyhänä on helppo, kun ei tarvitse säästellä. Se on omalla tavallaan totta. Se on vapauttavaa. Et silloin kun on rahaa, niin ostaa jotain ja sitten kun ei ole, niin ei osta. Niin se on pirun vapauttavaa kyllä. Kerpperi näin vuonna 2020. Katsotaanpa muuten, onko toi mun eilinen pelivoitto tullut. Mäpä näytän te. Tässä on uusia katsojia. Kerppeni ei varmaan ollut aamulla päivällä eikä Petri Hourula. Katoppa Kerppeni. Tämmöisen pelasin eilen. Suomi, Tsekki, Suomeen. Mähän sanoin, että Suomi voittaa ja Kanada, USA pelasin Kanadaa ja kokonaiskerro 2,08 eli pelasin 13 eurolla ja tässä kävi sillä tavalla, että mä menin kioskille laittamaan pelin ja
laitoin sen 15 eurolla, mutta mä olin pistänyt väärään pastia ruksin, niin tämä myyjä joutui korjaamaan ja naputtelemaan ja se pisti sitten tuon panoksen 13 euroa. Mutta hän sanoi kyllä, että haluanko mä pelata vielä 2 eurolla erikseen, mutta ei tarvitse, että periaatteessa tässä voi olla 2 euron säästö, mutta näin välille. Onko Petri Hourula koskaan miettinyt ystävämme Ari Korvaa, että hän on ovela mies? Ja nyt on paljon netissä ollut semmoista, että ihmiset mainostaa eri pelipaikkoja silleen niin kuin lähetysten yhteydessä, mutta onko ystävämme Ari Korvas sortunut samanlaiseen asiaan? En tietenkään syytä enkä väitä, mutta tuli vaan mieleen. Lopetetaan toi äänestys. 19. Antakaa vielä yksi ääni tuohon. Kerppes on hyvä, on tiennyt, kyllä olet ammattimies. En mä ymmärrä kyllä jääkiekosta hieman paskaa. Toihan sanoi tekoäly mun ammattilaiseksi, oli kyllä aika raskasta aikaa. Petri Hourula mietti Aria tälläkin hetkellä. Veikkaus tarjosi sulle lounaa. Joo, näin on. Ja nyt mä ekana sanoin silloin, kun Sveitsi pelasi, että Sveitsi voittaa Suomen ja se voitti. Ja nyt tämä peli oli oikein. Ja valitettavasti minä teen nyt sen, että mä sanon, että Kanada voittaa Suomen huomenna ja tulee vähämaallinen peli, niin saa nähdä miten käy. Itse, jos pelaisin, niin pelasin Kanadaa kyllä. En sen takia, että mä toivon Suomen voittavan pelillisesti Kanadaa kyllä tuossa. Kanada taitaa mutta olla suosikki vielä pelissä, enkä mä sitä ihmettelekään. No lopetaan toi äänestys, niin näemme tämän tuloksen. Eli mä kysyin, että pitäisikö pitää taukoa aamulivyössä, niin 84% on sitä mieltä, että ei pidä. 11% sitä mieltä, että liikaa ja ketä kiinnostaa 5%. Eli kyllähän tämä aika selkeät lukemat on ainakin tässä kohti. Mutta joo, katsos kun mä mietin semmoista, no joo, saadaan Ari Korva paikalle, mä voin kertoa mikä. Mulla tuli mieleen tuossa, kun mä hiljaisina hetkinä tässä mietiskelin eri asioita, niin Katja sanoi, mitä tuossa kaverilta kuvia nähtiin, Norjassa paiskitaan aika hurjaa päivä 7-18 ja ei ole ihan helppoa duunia, väli tapaturmia, kun työturvallisuus ei ole kunnossa. Joo, silloin kun mä olin itse Norjassa töissä, niin 10-tuntisia päiviä oli ja joka viikonpäivä töissä, että vapaapäiviä ei ollut. Niin se oli tietysti puhumalla saajana vapaapäivä, mutta niitä ei niin ollut varsinaisesti. Joka päivä 10 tuntia. Mutta ei se kyllä kovin paha työtä ollut, että omalla tavallaan se kellokortin leimaaminen oli sitten tärkein homma. Onko Timpuri sulla muuten sama nyt, että tärkeintä on, että sä leimaat kellokortti aamulla ja illalla? Onko se tärkein homma loppupeleissä? Kerppenin mielestä tasainen vääntö 3-2 Suomi vie. Mutta perustuuko toi uskoon, tai haluun siitä, että Suomi voittaisi, mutta ei toi ainakaan pelillisesti välttämättä ole hyvä veto. Hahmo sanoi, että hyvä aamuruutinen kahvinkeitin päälle ja lähetys taustalle. Joo. Omalla tavallaan näähän on sille hauskoja juttuja, että mullakin on joskus sillä tavalla ollut, että mä oon opiskellut espanjaa tai jotain tämmöistä, mulla on taustalla kuntosalilla ollut ja joskus on ollut joku tämmöinen muukin lähetys. Mutta joo, omalla tavallaan Pete Hourula soitti Arille, tulee kohta. Okei, kysytäänpä Ari Korvalta tämä. Onko hän sortunut ovelaan mainostuskikkaan? Ai Timpuri on nyt jo työnjohtotehtävissä. Varo nyt Timpuri, ettei ne vaan valitse sua Norjan kuninkaaksi. Että, eikö se ole se Haraldi vähän heikossa hapessa siellä Norjassa? Niin Timpuri ylenee yhtä nopeasti töissä kuin Turhapuro armeijassa. Kysytäänpä Satilta tämä.
Kirjoitusvirheitä. Niin minulla on toinen vaihtoehto laittaa tähän, mutta kyseläs toi kysely nyt. Joo, tämä oli vähän huono kysely, mutta menköön nyt. Huomenta vaan, Ari Korva. Joo, mulle tuli eilen tuossa semmoinen ajatus mieleen, että et kai sä salakavalasti vaan mainosta näitä pelejä, koska Suomessahan näin ei saisi tehdä. Ja Petri Hourulan arvio tähän, kun mä kerron, mikä mulle tuli mieleen, niin Petri Hourulan arvio tässä on tietysti tärkein. Mutta nämä on näitä mun huumoria, ei tämä nyt todellista. Ja sama toi Timpurin töissäolo, niin ei se mulle oikeastaan mitään kuulu, mutta kun Timpuri on paikalla, niin heitetään tämmöistä vaan läppändeerausta. Ei tämä niin vakavaa ole. Tai ainakaan pitäisi olla vakavaa. Oh. Petri Hourusa ja Ari pelejä mainosta. Ohimennen saattaa jotain sanoa. Mutta pitää muistaa Petri Hourulla, että Ari Korvahan on ovela mies. Ari Korvahan ei ole tyhmimmästä päästä. Niin sehän ei tarkoita, että Ari Korvan ei tarvitse mitään mainita. Ari Korva on niin ovela, että hän mainostaa mainitsematta mitään. Miltä tämä Pete kuulostaa? Mä kohta kerron sen, mikä tässä on. Katsotaan tämä Timpuri-äänestys tässä ekana. Pete sanoo, että nyt menee monimutkaiseksi, mutta Arihan on monimutkainen mies. Ei Ari Korva ole helppo tapaus. Katsotaan ensin tämä Timpuri-äänestys, niin sen jälkeen mä kerron, mitä mulle tuli tuossa vaan mieleen. Mullehan tulee omituisia asioita aina mieleen, että ymmärrätte sen, että mun mielikuvitus on omanlaisensa ja sitä on vaikea selittää itsellekään välillä, miten se menee, mutta näin se vaan on. Et mä oon vähän semmoinen taivaanrannan maalari ja sitten mulla on ajatuksen juoksu on vähän omituista. Olette varmaan huomannut täälläkin, ettei sitä koskaan tiedä oikein, mitä se tarkoittaa ja mitä ei. Mutta näin se vaan on. En mä tiedä, onko se paha asia tai hyvä, en mä osaa sanoa. Mutta joo, Timpurin äänestys tuli kyllä selväksi 14 äänellä, 71% on vakuuttava lukema tossakin. Oletko nyt, Petri Hourula, valmiina kuuntelemaan tämän, mitä mä Ari Korvasta eilen mietin? Koska tuossa oli joku uutinen, että se pottukoira oli joutunut maksamaan tuonne ulosottoon ne rahat. Maksoiko se nyt se 30 000 vai mitä se oli niin pois, niin tuli mieleen vaan siinä samalla. Ja nyt, Petri Hourula, tämä tulee. Kun sä tiedät, että henkilön nimi on Ari Korva, niin jos sanotaan se esimerkiksi näin, että Ari Korvalla, ja kun sä käännät sen toistenpäin, niin siitähän tulee Kori Arvalla. Eli periaatteessa siinähän mainostetaan arvontaa, koriarvontaa minun mielestä näin. Miltäs kuulostaa, Pete? Ari Korvalla, Kori Arvalla. Eikö tämä ole selkeä niin kuin arpapelin mainostus?
Eli tämä on taktisesti aika hieno tämmöinen niin kuin mainostuskikka. Katsot, joo, vajaa 40 tonnia maksoit se autonsakin takaisin. Kyllä tuossa rappiotupessa tulee rahaa, että käsittämätöntä. Miettikää, että ryyppäämällä voi näin paljon tienata. Henry Saarihan tienasi tekemään sitä toista asiaa hyvin, mutta se, että joku pystyy ryyppäämällä tienaa noin paljon, niin on se aika ihmeellinen tämä maailma. Mutta toisaalta se on kovaa hommaa, että rankkaa hommaa, ei minusta olisi tuommoisen. Pete, sä nyt meni niin monimutkaisesti, tätä pitää miettiä vähän pitempään. Kori Arvalla tosiaan, kyllä, se on selkeä mun mielestä arpapelin mainostus. Jake sanoo, että vain Suomessa voi tienata juomalla. Kyllä mä uskon, että Venäjälläkin on nyt rappiotupettajia. Mä muistan, että joku semmoinen ryhmä oli, mikä ryyppäsi ja rähjäsi ja teki videoita. Nehän tienasi aika hyvin siinä. Se on se missä on joku tulee sieltä portista silleen ja nyrkit pystyssä. Ja mikähän tämä ryhmä on? Katja varmaan muistaa, niin joku venäläinen ryhmähän se oli. Nehän on tehnyt tosi hyvin sillä rahaa sillä, että ne vaan ryyppää ja tappelee keskenään. Ei Suomi ole ainut siinä. Ja varmaan on muuallakin maailmassa, että toihan on semmoinen, monet tykkää katsoa, kun jotkut kännissä sekoilee. Ja mä luulen, että nuo venäläinen ryhmä on vielä paljon suositumpi, mutta ne ei kyllä tee live, että omalla tavallaan tuo live varmaan nostaa tuossa sitten aika paljon. Mutta rankka laji, kyllä se vaatii hyvää pohjakuntoa. Mä en tiedä, onko tuo pottukoira jotain urheilua harrastanut joskus, että hyvä pohjakunto tuohon pitää olla, vaikka nythän jossain oli, että sillä alkaa kunto jo pätkimään, mutta kovaa kuntoa se vaatii. Matti Nykäsellä oli myös hyvä, kun se oli urheilutausta, niin se jakso ryypätä. Eli se vaatii semmoista pohjakuntoa. Ai Katja sanoo, että sitten on tummahipinen jäpä, joka tekee tahallaan, haastaa riitaa eri maihin. Etelä-Koreassa sille kävi kylmät ja joutui vankilaan. Joo. Niin on sitä kaikenlaista, joo. Timprosot ei ole helppo, ei ole kyllä. Se on totta, että toi juominen ja sekoilu jatkuvasti, niin se on kyllä raskasta settiä. Ja mitä sitten, jos miettii, että tiedään paljon, niin ei niistä rahoista jää kuitenkaan, että kulut on kauheat. Että jos mietittiin, että tuossakin meni ensin se 10 tonnia ja sitten 30 000, 40 50 tonnia mennyt tuohon verottajalle, niin onhan se iso lovi. Ja sitten nuo kulut on muutenkin, kun siinä täytyy kuitenkin olla sitä juomaa ja täytyy vähän liikkua ja matkustaa ja lentää ja niin edespäin. Että todellisuudessa niin toi varmaan voi olla, että jos tulee ryyppäämällä tienaa paljon, niin se myöskin menee paljon. Eli mikä laulaen tulee, se viheltäen menee, että voi näin olla. Jos mietittiin julkisuuden henkilöitä, niin kuin jos pottukoira on esimerkki rappioriimauksesta ja hän on siitä tehnyt bisneksiä, ja se on aika ovela taktiikka kyllä kieltämättä, mutta vaatii kovaa kuntoa. Ja sitten toinen on tämä Jetro, mikä tekee periaatteessa saman tyylistä sisältöä, mutta se ei tee rappiojutussa, ja se osaa pistää rahat talteen. Jetrohan on rahamies. Et sukanvarresta löytyy niin sanotusti. Katso, että enkö tuollaiseen lähtisi, helpompi vaan tehdä normituuni yksityisen, niin se voi olla joo. Joo, kyllä se noin on. Ja siitä on sitten vaikea jatkaa normielämää, että kyllä se voi olla, että mutta en mä tiedä, se riippuu miten kunto, ei tuo kunto kyllä ikuisesti kestä. Mutta onhan meillä Tuomas Kelakin, mikä on ties kuinka kauan joka päivä kipannut, eikä
vielä ole tahti loppunut. Toki ikä rupeaa olemaan silläkin, että jossain kohti se sitten elimistö sanoi, että ei nyt enää jatketa tällä linjalla. Mutta pitkään sekin on sinnitellyt, että kyllä. Ja sehän on, Tuomas Kelahan vanha mäkihyppäjä, sillä on peruskunto kanssa siellä, että ei se ole, niin ei ole ihan pystymetsästä lähtenyt. No niin, nyt oli Veikkaus maksanut tämän 27 € tilille. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Ops. Pete sanoo, että aamupäivä ja iltalähetyksen Tuomasen joka päivä, sitä kyllä ihmettelee, miten se jaksaa. Niin, aivan. Aivan. Se on se urheilijan kunto siellä taustalla kuitenkin. Mutta pitää Pete muistaa, että onhan meillä noita aamu-tv-juontajia, noita radiolähetyksiä, jotka on joka aamu siellä kiekkumassa ja menevät jo 5 töihin 4. Kerppänen sanoo, että potentiaalinen 100-vuotis ylittäjä olisi ollut ilman alkoholia. Niin, en tiedä. Vaikea sanoa, eihän voi tietää, ei kukaan pysty ikänsä ennustelemaan. Se aina huvittaa, kun joskus on näitä keskusteluja, joku on 30, 35 ja sitten kun sanoo, että saa nyt nähdä, kun olet tässä iässä, niin aina tulee vastaus, mutta kyllä mä tuossa iässä on vielä parempaakin kunnossa ja niin edespäin, mutta ensin pitää elää sinne ikään, että sekin on oma hommansa. Siinä on oma hommansa, joka itse kullekin, että ei se ole niin yksinkertaista todellakaan. Ja sitten, että pystyy pysymään kunnossa, ei tarvitse joku sairaus, niin kuin mullakin oli 40, aika paha keuhkosairaus, se oli kyllä vaikea aika. Mutta se voitettiin ja kuntosalilla osittain ainakin, tai pääosin ehkä näin. Mutta nämä on ihminen, ei pysty ennustamaan tämmöisiä, mitä tulee. Sitten on helppo nuorena luulee, että maailma on avoin ja kaikkea, mutta sitten voi tulla. Jotkut saa syövän aikaisemmin ja mielenterveys saattaa järkkyä nuorena ja niin edespäin. Ei voi tietää. Jossain laulussa sanotaan, että päiviä ei lasketa, ne määrätään, mutta mä en tiedä sitäkään, että periaatteessa mä en usko mihinkään kohtaloon, että tämä on omalla tavallaan, no ei ole määrättyä kohtaloa. Kaikki tapahtuu, mitä on tapahtuvaksi. Mutta olen tuossa miettinyt tätä maailman omituisuutta kuitenkin. Pete sanoi, että legendaarinen 102-vuotias sanoi sängyltä 100-vuotiaan haippapoika kahvit meille. Joo. Ja sitten oli joku se, että 80 ukko sanoi jotain ja hänen isänsä sanoi jotain, niin se sanoi, että on hiljaa, ettei saa isoisältä selkää. Joku tämmöinen, kyllä en muista tarkempaa, mutta joku tämmöinenkin vitsi on. Miten Sari Korva ei kommentoinut mitään? Eikä hän lähtenyt nimeänsä nyt vaihtamaan tässä kiireessä. Mutta Ari Korva, jos vaihdat nimesi, niin älä vaihda kuitenkaan per saukoksi, koska siitäkin tulee tiettyjä assosiaatioita tuosta nimestä, niin älä siihen vaihda aina. Mä muistan aikoinaan, kun Petri Hourula oli Tontsan livessä, niin nimimerkillä Petri Hourula, niin mä mietin sitä kyllä, että miten joku pistää nimimerkiksi niin kuin hulluja huoneen nimimerkikseen. Niin mutta se olikin oikea sukunimi, että näin tämä on menee maailma. Pete sanoo, että kyllä Emeli Kanada Suomi 08.
Emilillä on 1,7 on se normaali. Emeli antaa vähän vastustajallekin sääliä. Joo, nämä on mielenkiintoisia nämä nimetkin. Emeli sanoi, että Norja oli yllättävän kova shakki. Hienoa, kun tulee yllätyksiä. Niin, Suomi voitti yllättää eilen. Vaikka Emeli, tässä on tämä lappu. Suomi sekki, 1, Kanada, USA 1. Eli tämä oli helppo peli kyllä, mutta toi Kanada todennäköisesti voittaa Suomen. Se on mun mielipide tässä kohti. Näköjään tässä ei taas näy kaikki viestit, en tiedä mistä johtuu. Mutta tämä lähetyshän katkesi, kun mulla oli tuo toinen yhteys, se veti poikki sen ja nyt mulla on tämä toinen, panna se tuon. Timpurset ei voita. Joo, sen näemme huomenna. Valitettavasti se Kanada on aikamoinen kantokaske Suomelle useasti. Ei aina, mutta aika usein kyllä. Eikä Kanadakaan nyt huonosti ole pelannut. Norjan kanssa oli tiukkaa, mutta onko Kanada hävinnyt yhtään peliä? Katsotaanpas. Ai Emil on futismatsi 1-7. Eli meinaatko 7 rankkaria antaa siellä vai mistä on kysymys? Katsotaan tuosta. Eli anto A-lohko. Oho. Näinpä B-lohko. Peter, sä oot kertoja. Täällä Kanada, Ruotsi 5-3. Italia, Kanada 0-6. Kanada, Tanska 5-1. Kanada, Norja jatkoajalla 6-5 ja Kanada, Slovenia 3-1. Onhan toi Kanada ollut aika vakuuttava kyllä. Emisot, Timpuri, Norja ei kestä kotiyleisön painetta. Niin. Mitä se Emeli olet mieltä, kun Timpuri sanoi, että toi Norjassa hinnat on halvempi kuin Suomessa, hintataso? Niin tekoälyn mielestä siellä on selkeästi kalliimpaa ja oma kokemus on, että selkeästi kalliimpaa ja DGkin on paikan päällä ja tietää, että on kalliimpaa, mutta katsotaan muuten paljon bensalitra maksaa Norjassa. Paljonko maksaa 95 bensa Norjassa? -95-oktaaninen bensiini maksaa Norjassa tällä hetkellä keskimäärin noin 2,10 € kautta tällä noin 20. Joo, se on ehkä tällä hetkellä Suomen hinnoissa aika lähelle toi Norjan bensa. Siinä niin se on kyllä outoa, kun Norja on öljymaa, niin siellä on bensa yhtä kallista kuin Suomessa. Että sekin on outoa. Mutta mikä Norjassa ei olisi kallista? Paljonko keskimäärin Norjassa maksaa autonpesu? Autonpesu Norjassa maksaa tyypillisesti 300–600 kruunua, noin 25–50 € konepesulta. Käsinpesut ja premium-paketit alkavat usein 800 kruunusta ylöspäin. Aika paljon, yli 60 on käsinpesut ja normipesut, niin halvimmillaan 25. Timpurissa Norjassa on yllättävän halpa, no ei siellä ole.
Mitä mieltä, että onko tuo timpuri ihan sekaisin, kun se väittää, että Norjassa on halvempaa kuin Suomessa? Yllättävän halpaa jopa. Katsotaan, niin Norja rahastaa muita maita öljyllä, ei se tuhlaa sitä alentamaan kotimaan hintoja. Eli sama asia kuin Suomessa viedään sähköä ulkomaille ja suomalaiset maksaa sitten kovia hintoja. Suomessa on sama systeemi. Eli Eurooppaan työnnetään sähköä paljon halvemmalla. Korvaari sanoo, että sekaisin on. Joo, mä oon samaa mieltä, että kun mä oon itse ollut siellä töissä, silloin jo hintataso oli niin kovempi. Hahmo sanoi, että eka PSK Arsenal ja siihen perään Leijonin matsi, hieno päivä. Mia kysyy, koska timpuri muuttaa Norjaan. Mitäs hintaa? Mulla on kaljaa kysytty, tupakkaa, bensaa ja lounaa hintaa, niin kaikki on Norjassa ollut kalli. Mistä timpurilla on kuitti? Pistä timpuri mulle Facebookiin kuitti, jos sulla on joku ostokuitti. Mitä olet ostanutkin. Emelin mielestä Mia voisi matkata Norjaan, näkisi muutakin kuin Tampereetta. Mutta se on kalliimpi toi Norja kyllä, ettei sinne kannata mennä. Hahmo meni nukkuunkin leijonien paita päällä. Morjesta vaan paljon. Mitäs muita hintoja me voitaisiin kysyä vielä? Mia sanoi, että ehkä seuraavassa elämässä. Meinaatko, että niitä tulee seuraavia elämiä? Ai siellä menee kahvia, joo. Mitäs muuta voisi vielä kysyä? Autopesu me kysyttiin, makkaraolo on kysytty, kahvi, tupakka, kalja. Joo. Jos miettii, että Oulusta Helsinkiin juna maksaa aikuiselta noin 70 €. Riippuu tietysti junavuorossa vähän eroja, mutta sanotaan, että keskimäärin joku 70 € maksaa, niin katsotaan paljon Podosta maksaa Osloon. Paljonko maksaa Bodosta junalla Osloon? Mä en tiedä meneekö sinne junaraide, mutta... Junamatka Helsingistä Osloon maksaa halvimmillaan noin... Kysyin Bodosta Norjasta Osloon Norjaan. Ei mene varmaan junaa. Junamatka Bodosta Osloon maksaa edullisimmillaan noin 50–90 €, noin 600–1 000 kruunua, jos ostat liput hyvissä ajoin. Reitti vaatii tyypillisesti vaihdon Trondheimissa, ja matka-aika on yhteensä noin 18–19 tuntia. No joo, periaatteessa siinä on vaihto, mutta juna on suhkot Suomen hinnoissa, ei paljon ole. Ai Timpur, sä oot katos se kuitti, no katsotaan. Katsotaan nyt, miten mä saan tuon isonnettu. Miksi sä oot rotistanut ton kuvan? Eli sixpacki kaljaa 12, ei kun 12 on pantti, 200 kruunua, eli ja pantti 12, eli se on 212 kruunua, sixpacki kaljaa. Katsotaan. Paljonko Suomen rahassa on Norjan 215 kruunua? 25 Norjan kruunua on noin 250, perkele. 250 Norjan kruunua on tällä hetkellä noin 21,6 €.
Eli siis toisin sanoen 6 sixpacki kaljaa maksaa noin paljon. Potet päkki 300, mikä toi on? Toi on vasta osteluutte usin kinkke, 417 kruunua, niin mitä noi on? Mar, potetke, pap. Sitten on vielä rytyssä sen verran. Hei, mä otan tuossa kopion ja kysyn tekoälyltä. Meillä on tekoäly käytössä. Mä kysyn, että onko seuraava elämä. Katsotaan, me kysytään toi eka. Kuva. Mistä mä nyt sen saa? Mikä mä tuolla? No niin, nyt tekoäly. Katsotaan, mitä se suoriutuu timpurin kuitista. No niin, täältä tää tulee. Tuossa on pari. Tuossa on ensimmäinen. Eli sixpack maksaa 18,86. En tiedä, onko se kallista. Sitten on joku nikotiinipussi, no se ei mulle kerro mitään. Sitä ei edes laiteta tuohon. Onko liikaa sanoa? Liikaa merkkejä. Onhan tuo ainakin tuo kinkkujuustopizza aika kallista, kun Suomesta saa eurolla. Joo, eihän tuossa nyt varsinaisesti mitään ruokaa timpurilla ollut, eli kaljaa ja nikotiinipusseja. Mutta laitetaan tuo nikotiinipussit, mutta ei silloin määrää. Joo, siinä oli että kinkkujuustopizza, niin 3,74, niin Saarioista saa alle euroa 80 sentillä, että on siinä ainakin aikamoinen hintaero. Korvaari, saat kysyä, onko kuitti väärennetty. Joo.
Katsotaanpa, kysytäänpä. Pidän tällä hetkellä live-esitystä. Mia-niminen henkilö täällä kysyy, että onko kuoleman jälkeen uusi elämä? Moi Mia. Kyllä on. Miten voin auttaa sinua tänään? Mitä sä tarkoitit vastauksessa kyllä on? Tarkoitin, että olen paikalla ja valmiina vastaamaan Mian kysymyksiin. Pahoittelut, jos vastaus oli turhan lyhyt, odotin vain lauseen jatkoa. Mitä Mia haluaisi tietää? Mia halusi tietää, onko seuraavaa elämää. Tämä on kysymys, johon ei ole yhtä tieteellistä vastausta, vaan se riippuu uskosta ja katsomuksesta. Tässä yleisimmät näkemykset. Uskonnot. Monet uskovat jälleen syntymään, kuten hindulaisuus, tai taivaaseen, kuten kristinusko. Tiede. Biologisesti elämä päättyy aivotoiminnan loppuessa, eikä tuonpuoleisesta ole todisteita. Filosofia. Jotkut näkevät elämän kiertokulkuna, jossa energia vain muuttaa muotoaan. Mitä Mia itse uskoo tai toivoo? Joo, siinä oli vastaus sulle tekoälylle. Emeli saattaa mennä, riippuu seurasta. Perunalastot Norjassa hyviä, palikat mielestä. Mä en osaa oikein sanoa, mä en syö perunalastuja eikä. Joskus on juustomakse ja naksu yrittänyt, mutta mä en oikein pidä niistäkään. Ne ei oikein ole. En mä tiedä, miksi niitä yleensä syödään, en osaa sanoa. Se on vähän mun mielestä noin niin kuin lastut, perunalastut ja muut maissilastut sekä juustonaksut ja popcornit, ne on kaikki vähän siihen samaan kategoriaan, että miksi niitä yleensä syödään. Timpuri saat 3 kappaletta pizzoja. Mutta silti se on vielä kalliimpaa kuin Suomessa. Jos Suomessa ostat Saarioisten pizzaa 80 senttiä, niin se on vaan 2,70, eli on se vielä aika paljon kalliimpaa. Mutta tuossa nyt ei varsinaisia ruokaostoksia ollut, että nikotiinipussia, kaljaa ja pizzoja, niin ei sitä vielä oikein. No, kauppakassi se voi olla, mutta en tiedä, voiko sen sanoa ruokakassiksi. Mitä Ari Korva on tästä mieltä? Ja Pete antoi Ari Korvalle helpottavan lauseen, että Ari Korva on saanut vanhemmiltaan ton nimen. Mutta mistä toi Petri Hourula voi sen tietää? Oletko ollut paikalla silloin vai miten sä voit ton noin varmaksi sanoa? Se on vähän sama asia, kun tässä eräs kysyi katsoja syntymäpaikkaa, niin en mä voi 100% varmaan sanoa, missä mä oon syntynyt. En mä muista siitä tapahtumasta mitään. Ja toisaalta helvetin hyvä, etten muista jo sitä asiaa, että en mä voi 100% varmaan. Kaikkihan toiskäden tietoa. Kuka teistä muistaa oma syntymänsä, voi kertoa. Mä en ainakaan muista, enkä voi sanoa, missä se on tapahtunut. Ja mistä sen tietää? Jollain voi olla niin hyvä muisti, että muistaa, missä on alulle pistettykin, mutta kyllä nämä kaikki muuten on kuulopuheiden varas, vai mitä Petri Hourula on mieltä, että eikö ne ole kuulopuheiden varassa? Miakaan itse muista. Niin, meidän elämä alkaa siitä, että me ollaan jo silloin toisen käden tiedon varassa. Tämä on kyllä mielenkiintoista. Eli meillähän voi olla väärennetyt tiedot heti alkuunsa ja valehtelut ja muut, niin se on kyllä, ei ihmisen elämä ole helppoa kyllä. Emeli on saanut semmoisen lusikan aikana lahjaksi, missä näkyy 500, mihin aikaan on syntynyt, muuten muistikuvaa joo. Mutta no lusikoitahan voi kuka vaan ostaa Kultasepän liikkeestä ja pistää niihin mitä vaan, Emeli, että se ei todista yhtään mitään. Onhan mullakin ollut semmoinen lusikka, mutta jossain vaiheessa ja monella muullakin, mutta eihän se todista mitään. Sähän voit käydä vaikka nyt siellä Kultasepän liikkeessä ja pyytää lusikkaan tekstiä, että Emeli syntyi tänään, niin se on siinä sitten Emeli. Joku kysyy milloin sä oot syntynyt, Emeli kaivaa taskusta lusikaa ja siinä lukee, että Emeli on syntynyt tänään. Näin se menee. Ei se ole mikään todiste.
Ja kirkon kirjat on toinen, jos se on pappi kännipäissään tehnyt niitä merkintöjä tai lukkari, niin se ei todista vielä mitään. Ai. Kysytäänpä. Edelleen on tämmöisessä live-lähetyksessä ja täällä Ari haluaa kysyä, että syntyykö elävän vain jo olemassa olevassa elämästä? Tervehdys Arille. Biologian perussäännön eli biogeneesin mukaan elämää syntyy vain aiemmasta elämästä. Tämä periaate tarkoittaa, että nykyiset solut ja organismit polveutuvat katkeamattomassa ketjussa aiemmista elävistä olennoista. Vaikka maapallon historiassa on täytynyt tapahtua alkusynty eli abiogeneesi satoja miljoonia vuosia sitten, nykyolosuhteissa uutta elämää ei havaita syntyvän itsestään elottomasta aineesta. Siinä oli Ari Korveli hyvä vastaus. Eli periaatteessa Ari Korvan teoria, että Jumala löi ihmisen, mutta sekin olisi syntynyt elottomasta aineesta, niin sekään ei ole, tai aineettomuudesta, niin se ei ole mahdollista. Petellä on pieni raami ja siinä kuva, raamissa lukee 7.7. syntynyt ja päivä. Onko Pete syntynyt 7.7. vai? Ari Korvos on hyvä elävästä Jumalasta. Sitähän eloa ei ole havaittu koskaan, Ari Korva, mutta ei mennä nyt tähän. Tämä on loputon tie. Mulla on kestämistä tässä on korin mainostuksen kanssa. Eli kori arvalla, niin siinä on mulla tarpeeksi nyt kestettävää yhdelle ihmiselle. Pete sanoi, että kello 7.07. Niin kellon aika, joo. Toi on muuten virheellinen toi kellon aika, Pete. Mistä sä voit tietää sen noin tarkkaan, koska synnytys yleensä kestää yli minuutin kyllä, eli siinä pitäisi olla kello 7.05-7.07 esimerkiksi, tai 8, eli toi kellon aika on jo virheellinen. Heti sua on huijattu, Pete, pienestä pitäen. Ari Korvan mielestä avataan nykyisessä elämästä. Pekka Vesala, mistä tunnet paratiisissa Aatamin ja Eevan? Niillä ei ole napaa. Navattomia. Ahmo sanoo aamuihmisiä, joo. Emeli kysyy Pekka Vesalalta, kumpi sen omenan otti. No siinähän me nähdään taas, että tämä Raamattu on tämmöinen naisia alistava, koska naisen vika oli se omenan otto. Mies vaan söi. Eli tämä on tämmöistä. Eli se on niin kuin miehen kirjoittama Raamattu, se näkyy kaikissa näissä jutuissa. Pete, sä oot hahmon, oli kai töihin lähdössä, ei voi tietää. Emeli sanoi, että olisiko Eeva syntynyt ensin, sitten vasta Aatami. No eikö se tehty kylkiluusta se toinen, kumpi se nyt oli? Eli toinen oli ensin, mutta tehtiinkö se miehen kylkiluusta toi nainen, eli mies olisi ollut aikaisemmin, Emeli. Arikollisen Pete teki pöntön jumalalinnut. Ai syönyt ensin, niin mä syntynyt, joo mä luin väärin. No. Eeva on tehty kylkiluusta. Välikat sanoo, että uskotteko te fundamentaalisten Raamatun tutkimuksen yhtä paljon kuin fundamentaalisen Akuankan tutkimukseen. Molemmat on samanlaisia viihteellisiä teoksia ja aikoinaan se oli Raamattu ja sitten onneksi tuli tämä Akuankka, mikä on ollut sitten mulle se tärkein tiedon lähde ja siitä on maailmankuvaa paljon.
muodostettu. Kuinka moni muuten, siellä Ari Korva on varmasti Akuankasta kanssa maailmankuvansa luonut, jos on osannut lukea vielä siihen aikaan, kun se on ollut Ari nuori. Voihan toki Ari vieläkin lukea sitä, mutta mulla on ainakin tämä maailmankuva Akuankan peruja alun perin ollut kyllä. Ja sittenhän mä jossain kohti luin Raamatun jopa 2 kertaa, vaikka eräs arvostettu katsoja täällä epäilee sitä edelleen, mutta ainahan näitä uskontoasioita epäillään puoleen ja toiseen. Eemeli sanoi, että molemmat sitä kysytään, Eemeli, tekoälyltä. Kumpi söi uskonnon mukaan ensin omenaa, puraisi, Aatami vai Eeva? Raamatun mukaan Eeva haukkasi hedelmää ensin. Hän antoi sitä sitten Aatamille, joka söi myös. On muuten hyvä huomata, ettei Genesis-kirja mainitse juuri omenaa, vaan puhuu ainoastaan hyvän ja pahan tiedon puun hedelmästä ästä, neet. Omena vakiintui käsitykseen myöhemmin länsimaisen taiteen ja kielellisten väärinkäsitysten myötä. Jumala klavita, Eemeli, nythän tuli selväksi, ettei ne syönytkään omenaa, se oli hedelmäpuu vaan. Eli meitähän on kusetettu jo ihan koulusta alkaen. Mun mielestä koulusta sanottiin, että hyvä ja pahan tiedon puoli omenapuu, mutta sepä ei ole ollutkaan. Eli länsimaat on vääristellyt meille tämänkin. Eli Emelille voi sanoa, että kumpikaan ei syönyt omenaa. Eemeli, nyt sulla on kestämistä tämän tiedon kanssa. Kumpikaan ei syönyt omenaa. He söivät omenapuusta. Ei omenapuusta, vaan hedelmäpuusta. Ari Korva kattelee vaan kuvat. Palikat sanoi, että se oli taateli. Ei ole mainittu tämmöistä. Petri Houlua sanoi, että nyt on joku syöttänyt tekoja väärää tietoa minun ja Arin mielestä. Joo, mutta se omenahan on länsimaisten jälkikäteen tehty, ne on väärentänyt senkin omenaksi. Se on ollut varmaan muuten joku hedelmäpuu, mikä on siihen aikaan tuolla Lähi-idässä kukoistanut. Vaikea sanoa, joo. Jumalauta, tämä oli hyvä tieto. Nyt Eemelikin on hämmästynyt nyt seuraavan viikon lopun ajan, kun ei siellä kumpikaan syönyt omenaa, ei Aatami eikä Eeva. Mitäs muuta me kysytään tekoäly? Tämähän on erittäin piristävää taas tänään. Hyvä tietokilpailukysymys toikin. Montako veljeä oli Kainilla ja Aapelilla ja mistä nämä veljet löysivät vaimon itselleen? Raamatun mukaan Aatamin ja Eevan lapsia olivat Kain, Aapeli ja Seet oli, mutta Genesiksessä mainitaan heillä olleen myös muita poikia ja tyttäriä. Kain ja hänen jälkeläisensä löysivät vaimonsa omista sisaristaan tai muista lähisukulaisistaan. Ihmiskunnan alkuvaiheessa sukusiitokseen liittyviä biologisia rajoitteita tai uskonnollisia kieltoja ei katsottu olevan vielä olemassa. Mutta nämä oli Aatamin ja Eevan lapsia, niin mistä niille löytyi sukulaisia? Sitä mä vaan ihmettelen tässä edelleen. Mistä niille tuli sukulaisia? Mitä Ari Korva tähän sanoo? Eli Kain ja Aapeli sai 3 lasta, mutta niillä saattoi olla tyttäriä muita, mutta mistä ne sai sitten niitä sukulaisia? Mikä on antigravitaatioaineella 115? Alkuaine 115, eli moskovium, on todellinen synteettinen alkuaine, mutta sen väitetyt antigravitaatio-ominaisuudet perustuvat salaliittoteorioihin, eivät tieteeseen. Tämä yhteys nousi julkisuuteen Bob Lazarin väitteistä, joiden mukaan ainetta käytettäisiin avaruusalusten polttoaineena. Tieteelliset faktat vs. fiktio. Moskovium MC
Järjestysluku 115. Se on erittäin radioaktiivinen ja epävakaa metalli. Puoliintumisaika, sen vakain tunnettu isotooppi sirkumfleksi 290 mc säilyy vain noin 0,65 sekuntia. Painovoima. Moderni fysiikka ei tunne mekanismia, jolla mikään alkuaine voisi kumota painovoiman tai luoda propulsiota lasarun kuvaamalla tavalla. Huomio. Popkulttuurissa, kuten Call of Duty-peleissä, Element 115 on keskeinen osa tarinaa, mikä usein sekoittaa fiktion ja todellisuuden välisiä rajoja keskusteluissa. Mistä kuulit ensimmäisen kerran tästä alkuaineesta? Tässä eräs arvoisa katsoja Palikat mainitsi tämän. Selvä homma. Bob Lazarin jutut ja Call of Duty-pelit ovat pitäneet tätä legendaa yllä jo vuosikymmeniä. Tieteellisestä näkökulmasta alkuaine 115... Siinä tuli Palikat aika hyvä vastaus. Sä oot pelannut Call of Duty-peliä ilmeisesti. Ari Korva ei levitoi fyysisin voi. Niin. Mutta kyllä tuo tekoäly on aika pätevä on näissä monissa asioissa. Ja mun mielestä parhaimmillaan se on kuvan teossa. Että siinä on kyllä ihan ylivoimainen. Ei pysty Photoshopilla. Mä oon siis tehnyt aikaisemmin sillä tavalla, että mä teen tekoälykuva, jos mä paan oman naaman siihen. Mutta nyt mä en tee enää sitäkään. Että nyt mä paan vaan jonkun kuvan tuolta ja käsken sen tai pyydän sen tekemään. En tiedä, onko se käskemistä vai pyytämistä. Sitten sitä voi muokata siinä saman tien, ei tarvi. Se on kyllä aika helppoa. Suosittelen käyttämään Geminia aloituskuvan teossa, jotka tekee näitä lähetyksiä. Ai Pete Levit on juuri noin 7 tuntia käyty vaikka missä. Joo. Hei, muistakaapa yläpeukut. Toki niitä on jo 15, mikä mun mielestä on aika hyvä, vaikka tämä lähetys tietokoneesta johtuen tai YouTubesta niin katkesi tuossa alussa. Niin täytyy vaan leikkaa se kohta pois tästä sitten. Puolen tunnin kohdalla oli sellainen tapahtuma. Nämä on näitä aamuliven helmiä niin sanotusti. Onko vielä jotain hyvää kysymystä tekoälyyn, niin kysytään tässä vielä. Annetaan sille vähän hommia. Mulla on aika paljon limittejä, ne taas vielä tuossa niin kuin puoli tunti sitten niin nollautuu taas. Tänään on muuten aika aurinkoinen keli, että varmaan aika lämmintä. En ole kyllä katsonut säätilaa tuossa. Katsotaanpa huvikseen. Eli sää tänään olisi 16 astetta lämmintä ja aurinko paistaa. Eli aika lämmin keli. Eikä ei kovasti tuulekaan, niin ihan ok keli. Huomenna on samanlaista. Onko 19 huomenna? Oho, sehän on jo aika kesäistä ja aurinko paistaa. Mutta sitten taas viilenee. Joo, huomenna on hyvä keli. Tänään ja huomenna. Katsotaanpas Huomenna on Kanada ja Suomen välinen jääkiekko välieräottelu, niin kumpi noista todennäköisimmin voittaa historiaan mukautuen? Historian ja tilastojen valossa Kanada on todennäköisempi voittaja.
Vaikka Suomi on haastanut Kanadan erinomaisesti viime vuosina ja voittanut esimerkiksi vuoden 2019 ja 2022 MM-finaalit, Kanada on perinteisesti vahvempi parhaat vastaan parhaat turnauksissa ja pudotuspeleissä. Keskeiset seikat. Viimeisin kohtaaminen. Kanada voitti Suomen dramaattisesti 3-2 Milanon olympialaisten välierässä helmikuussa 2026 noustuaan 2 maalin takaa ohi viime hetkellä. Materiaalietu. Kanadalla on yleensä laajempi ja nimekkäämpi NHL:tä. Mutta eikös tuo Suomen maalivahti Saros ole ollut hieman epävarma näissä kisoissa? Juuse Saroksen otteet ovat tosiaan puhuttaneet tänä vuonna, ja havaintosi osuu oikeaan, hänen kautensa on ollut vuoristorataa. Vaikka Saros on parhaimmillaan maailman kärkitasoa, tilastot ja peliesitykset antavat aihetta keskusteluun. Heikko NHL-runkosarja. Saros pelasi tilastollisesti uransa heikoimman NHL-kauden, torjuntaprosentti jäi alle 90%, mikä söi hieman itseluottamusta ennen kisoja. Onko Annunen Suomen maalissa missään kohti? Maalivahdin nimi on Justus Annunen, ei Hannunen. Hän on mukana vuoden 2026 MM-kisoissa ja taistelee peliajasta Joonas Korpisalon ja Harri Säterin kanssa. Koska Saros on kisoissa ollut epävarma, kuten aiemmin todettiin, Annunen on erittäin todennäköinen vaihtoehto maaliin Kanada-otteluun, mikäli valmennusjohto päättää vaihtaa aloittavaa maalivahtia. Onko Annunen pelannut hieman haparoiden? Vaikka mainitsit nimen Hannunen, viittaa En maininnut nimeä Hannunen, vaan puhuin Annusesta. Pahoittelut sekaannuksesta, luin nimen aiemmin väärin. Justus Annunen, jota kenties tarkoitit annoskirjoitusvirheellä, on tosiaan pelannut ailahtelevasti. Vaikka hänellä on ollut loistavia hetkiä, hänelle on mennyt muutama sellainen maali, joita NHL-tason vahdin pitäisi pystyä poimimaan. Kanadaa vastaan tuollainen haparointi on kohtalokasta, sillä he viimeistelevät kovalla prosentilla. Kumman valitsisit huomenna maaliin, Annusen vai epävarman Saroksen? Mikä oli muuten Suomen kokoonpano viime pelissä, kun Suomi pelasi? Suomen kokoonpano on elänyt hieman kisojen aikana, mutta viimeisimmässä puolivälieräottelussa Tšekkiä vastaan se oli pääpiirteittäin seuraava. Joo, eli tämä on alussa väärä maalivahti. Mä en 1. muista tuota nimeä just. Granlund, Helenius. 2. Lundell, Puistola, Hämeenaho. 3. Puljujärvi, Räty, Manninen. 4. Björninen, Mäenalanen, Merelä. Puolustajaparit. Justus Annunen, joo, tuosta on mukaan, en tiedä. Mä en muista yhtään mikä maali, vai en mä muista noiden muidenkaan pelaajia, niin Parkkovi siellä oli ja sitten Granlundi kuvioloistelemassa niin sanotusti. Mutta joo, ei mulle jääkiekko nimet ole kyllä, kun en mä seuraa tuota jääkiekkoa, ne menee vähän ohi että maalivahdeisten Jorma Valtosen mä muistan aikoinaan. Joo, Ilma vei nyt Granlundi, mutta nyt ei ole kyllä veivannut Ilmaa, että se on. Mun mielestä Granlundi on ollut kyllä vähän hyytynyt tähti niin sanotusti. Ja Lehtonen ottaa joka välissä jäähy, jos ei muuten ole saanut itseään niin kuin valotaululle, niin se ottaa jäähyt. Että se siinä on huono puoli kyllä, että miksi turhia jäähyjä. Sitä mä en ymmärrä. Vai onko ne turhia ne jäähyt? Mutta tiukassa pelissä, niin siihen ei ole kyllä varaa. Se poikittaiseen mailalla tökkiminen, eikö toi nyt saa toi valmentaja sanottu, että älä töki poikittaiselle mailalla. Siitä tulee jäähy. Et mikä tuossa on niin vaikeaa ymmärtää? Kysy, kuka on Markus Ketterer. Kuka on Markus Ketterer?
Markus Ketterer on suomalainen entinen jääkiekkomaalivahti ja nykyinen maalivahtivalmentaja. Hänet muistetaan erityisesti Jokereiden ja TPS:n riveistä sekä Leijonien maalilta vuoden 1992 MM-hopeajoukkueesta, ja hänet on aateloitu Suomen jääkiekkoleijonaksi. Mikäs on Jorma Valtosen asema näissä jääkiekkoleijonissa? Jorma Valtonen on yksi Suomen jääkiekkohistorian merkittävimmistä maalivahdeista. Hänen asemansa Leijonissa on sementoitu seuraavilla saavutuksilla. Aateloitu jääkiekkoleijona. Hänet on aateloitu Jääkiekkomuseon kunniagalleriaan numerolla 67. MM-kisojen paras maalivahti. Valtonen valittiin koko MM-turnauksen parhaaksi maalivahdiksi vuonna 1972. Kansainvälinen tunnustus. Hänet on valittu IIHF:n Hall of Fameen vuonna 1991. Entä sitten Stig Wetzelin Entäs sitten MM-kisoissa Suomi pelasi Tšekkiä vastaan ja voitti ottelu. Mikä oli se voittotulos ja mitä Stig Wetzel vaikutti tähän lopputulokseen? Viittaa todennäköisesti vuoden 1970 MM-kisoihin jolloin Suomi voitti Tšekkoslovakian lukemin 5-3. Tämä oli Suomen historian ensimmäinen voitto kyseisestä maasta arvokisoissa. Valmentaja Seppo Stig Liitsola, ei Wetzel, oli voiton arkkitehti. Hän oli uudistanut maajoukkueen pelitapaa ja kuria. Eiköhän tämä Stig Wetzel kuitenkin ollut maalivahti? Tapahtui pieni sekaannus nimissä ja Tämä väitti hyökkääjäksi ensin. Stig Wetzel oli tosiaan maalivahti, mutta hän ei pelannut tuossa mainitsemassasi vuoden 1970 historiallisessa Tšekkoslovakia-voitossa. Tässä on olennainen korjaus. Jorma Valtonen pelasi maalissa, kun Suomi voitti Tšekkoslovakian 5-3 vuonna 1970. No mitäs erikoista oli vuodessa 1974 ja Stig Wetzelissä? Vuoden 1974 MM-kisoissa tapahtui Suomen kiekkohistorian suurin skandaali. Stig Wetzel jäi kiinni dopingista. Wetzel antoi positiivisen näytteen efedriinistä voitollisen Tšekkoslovakia-ottelun jälkeen. Tämän seurauksena Suomen 5-2 voitto Tšekkoslovakiasta muutettiin 0-5 tappioksi. Suomi menetti historiallisen mahdollisuuden MM-mitaliin kotikisoissaan. Niin voitimme myös eilen, ei voitettu Pete eilen Tšekkoslovakiaa, vaan Tšekki oli eilen voitettavana ja Slovakiahan pelaa ihan omaa pelinsä. Eli Tšekkoslovakia on hajonnut, se on Tšekki ja Slovakia, se on eri joukkue. Se onkin Pete, jos se olisi pelannut nyt Tšekit ja Slovakia samassa joukkueessa Tšekkoslovakiana, niin ne olisi mennyt pitemmälle kyllä. Eli jaettu niin. Mä en tiedä, onko Slovenia, se ei kuulu kyllä Emeli samaa, se on Slovakia, Tšekki ja Slovakia. Mä en tiedä, mikä toi Slovenia sitten, ei sekaan jääkiekko samalla lailla. Mihin eri maiden jääkiekkojoukkueeseen Tšekkoslovakia jaettiin aikoinaan? Tšekkoslovakia jakautui vuoden 1993 alussa Tšekin ja Slovakian maajoukkueiksi. Ja Slovenia ei liity millään tavalla Tšekin maajoukkueeseen? Ei liity. Slovenia kuului aiemmin Jugoslaviaan, ei Tšekkoslovakiaan. Tšekkoslovakia jakautui vain Tšekiksi ja Slovakiaksi. Joo, se on ihan eri maassa kuules. Entisen Jugoslavian, sinne on Slovakia, Slovenia sieltä kotoisin. Pete elää vanhempaa aikaa. Katja, sä oot näköjään munkin syntymävuoteen ollut stopit kandaa. 74, niin. Mä olin vielä katsomassa ton pelin, Katja. Muistan sen kyllä, mutta mä en muistanut, että Suomi olisi voittanut 70kin Tšekkoslovakian.
Minä vuosina Suomen jääkiekkomaajoukkue on voittanut MM-kisoissa Tsekkoslovakian? Eikö Tsekin? Eikö Tsekkoslovakian? Niin. Suomi on voittanut Tsekkoslovakian MM-kisoissa vuosina 1967, 1968, 1970, 1971, 1986 ja 1991. Oliko tuolla 1974 pelillä, kun Suomi voitti, mutta tuomittiin hävinneeksi, niin oliko sillä merkitystä jatkopeleihin pääsyn kannalta? Joo, se siinä oli varma. Kyllä, sillä oli ratkaiseva merkitys. Joo, toihan se oli. Ilman hylkäystä Suomi olisi voittanut historiansa ensimmäisen MM-mitalin, hopeaa tai pronssia. Joo, toihan se oli. Mä muistin, että se voitti ekan kerran Tsekkoslovakia, mutta se siis olisi päässyt mitalipeleihin tai mitalin voittanut silloin, jos ei olisi hävinnyt. Oliko tuomareiden vikaa? Emeli haluaisi entisen Jugoslavian takaisin. Mitä se Emeli sillä teki? Peter, sä oot niin kuin yksi tyyppi sanoi koulussa, Jugoslaviasta saatoimme ehkä vähän hymähtää. Joo. Joo, se oli se merkityksellinen peli, missä mä olin. Eli Suomi olisi voittanut mitalin ensimmäisen silloin, ei ensimmäistä kertaa Tsekkoslovakia. Joo. Minä vuonna Suomi voitti ensimmäisen kerran Neuvostoliiton jääkiekon MM-kisoissa? Suomi voitti Neuvostoliiton MM-kisoissa ensimmäisen kerran vuonna 1971. Mikä on Suomen suurin voitto MM-kisoissa Neuvostoliitossa kaikka aikoina? Voi vitsi, kun menee sekaisin sanat. Suomi ei koskaan onnistunut voittamaan Neuvostoliittoa varsinaisissa miesten jääkiekon MM-kisoissa. Juurihan sä äsken kerroit, että se teki sen 1971. Totta, tarkennetaanpa hieman. Tuo vuoden 1971 voitto. No miksi sä vastaat jotain isvestiä turnausta, jos mä kysyn MM-kisoissa? Sori, olin epätarkka aiemmin. Vuoden 1971 voitto 4-2 tuli Isvestia-turnauksessa, ei MM-kisoissa. Virallisissa MM-kisoissa Suomi ei voittanut Neuvostoliittoa kertaakaan ennen valtion hajoamista. No näin mä mietin jo, että ei ole Neuvostoliittoa Suomi voittanut koskaan. Miltäs tämä Pete kuulostaa? Petrov ja Vladimirov ja Mihailov. Ja Tretiak maalissa. Siinä oli kovaa settiä kyllä. Emeli mielestä Kosovo jyrää. Mitähän toi Emeli nyt sekoili? Emeli, huomenna Kanadalla. Nyt säästöpossun kaadat ylös alas ja lyöt siihen vasaralla ja otat kolikot ja me pelaan Kanadaa huomenna. Ajattele Emeli, kun sä katot tuota peliä, jos Kanada voittaa, sinä voitat, ja jos Suomi voittaa, sinä voitat. Eli molemmissa tapauksissa sulla on 2/3 mahdollisuus olla voittaja. Tasapelillä et sitten voita. Mutta periaatteessa sulla on 2 mahdollisuutta. Jos Kanada voittaa, sinä voitat, ja jos Suomi voittaa, sinä voitat, Emeli. Että joko säästöpussi on pistetty nurin. Peti Housat, Neuvostoliitto vastaan Kanada on katsottu töllöstä vastikään. Joo. Se on toi tekoilu. Mä kysyn MM-kisoista, niin se laittaa jonkun Isvestia-turnauksen. Se halusi miellyttää mua. Kun mä etsin sieltä, että milloin Suomi on voittanut Neuvostoliiton, se halusi miellyttää mua ja kertoa, että se on tapahtunut Isvestia-turnauksessa. Eli toisin sanoen tekoäly lähti tässä niin kuin miellyttämisen linjalle, eikä kertonut faktaa, mikä tekoälyssä on tommosia inhottavia juttuja kyllä. Että se itse kysymys vähän hukkuu, kun se haluaa miellyttää kysyjää. Eli sen olisi voinut sanoa, että Suomi ei voittanut kertaakaan, mutta Isvestia-turnauksessa on voittanut. Tämä olisi ollut se oikea tapa kertoa, mutta ei. Tekoäly ei tähän pystynyt. Katsotaan.
Kysytään uudestaan, olisiko se unohtanut kysymyksen? Unohditko äskeiset keskustelut? En unohda keskusteluhistoriaamme tämän istunnon aikana, ellet itse tyhjennä sitä tai aloita uutta keskustelua. Aloitetaan uusi keskustelu, tyhjennä keskusteluhistoria. Teknisesti en voi suoraan tyhjentää tätä nykyistä näkymää tai poistaa aiempia viestejä tästä ketjusta puolestasi. Voit kuitenkin aloittaa uuden, täysin puhtaan keskustelun avaamalla sovelluksessa tai sivustolla uuden chatin, yleensä uusi keskustelu tai pluspainikkeesta. Silloin aiemmat viestit eivät enää vaikuta uusiin vastauksiini. No ei tässä kyllä ole sellaista vaihtoehtoa, kun mä tämän puhelimella teen. Tuossa on tuo plussa, mutta sitten tulee kamera, galleria, tiedosto, drive, muistiinpanot, eli ei pysty tekemään tässä. Mä olisin kysynyt uudestaan saman kysymyksen. Ei se on semmoinenkin olemassa kuin Bosnia-Herzegovina. Niin, kova Euroviisu maa. Mutta mitäpä me teemme noilla mailla, Emeli? Eipä suomalaisetkaan mitään merkitystä ole. Pete sanot Länsi- ja Itä-Saksa. No onhan sitä Etelä- ja Pohjois-Korea ja onhan näitä. Onko Euroopassa muuten muita jakaantuneita valtioita kuin Tšekki ja Jugoslavia? Minkä verran on Tšekin asukasluku tai Slovenia? Tšekin asukasluku on noin 10,9 miljoonaa ja Slovenian noin 2,1 miljoonaa. Niin Tšekin ja Slovakian siis, eikä Slovenia. Emeli sekoitti minut. Tšekin asukasluku on noin 10,9 miljoonaa ja Slovakian noin 5,4 miljoonaa. Joo, eli siellä olisi 16 miljoonaa asukasta ilman tuota jakautumista. Tein ne pikkumaitaa kuitenkin. Mutta Slovenia on nimenomaan Jugoslavian vanha osavaltio. Ja sitten on tuolla niin kuin Espanjassa on Espanjassa ja Barcelonan suunnassa, niin nehän on niin kuin omasta mielestään eri valtio, mutta siellä on sitä jakautumisesta kanssa taisteltu. Siellä oli sisällissota taas lähellä. Eemeni, jos johonkin haluaisi matkustaa, niin hän matkustaisi Kroatiaan tai Bulgariaan. No niin, Eemeli, mikä? No joo, en tuomitse tietenkään. Sähän teet niin kuin sä haluat. Joo, jokainen tykkää eri maista. Timpuri tykkää tällä hetkellä Norjasta, mutta tuo hintataso ei Timpuri vielä kyllä vakuuttanut. Että lisää todisteita, että tuossa oli aika vaatimaton sun ruokakassi kuitenkin. Niin, toki onhan toi Pohjois-Irlantiinkin vähän eron omaksi, että onhan sielläkin jonkunnäköistä kärhämää vielä. Vanhana sanoi, että Eemeli käytä vähän mielikuvitusta. Millä mailla Euroopassa ei ole omaa armeijaa? Euroopan maista seuraavilla ei ole omia vakinaisia sotavoimia. Andorra, puolustuksesta vastaavat Ranska ja Espanja.
Islanti, NATO-jäsen, ei omaa armeijaa, mutta sillä on rannikkovartiosto. Liechtenstein lakkautti armeijan 1868 säästösyistä. Monaco, puolustuksesta vastaa pääosin Ranska. Vatikaani, sveitsiläiskaarti vastaa turvallisuudesta, ei varsinaista armeijaa. Suurin osa näistä... Timpuris on täällä inte tosiasioita vastaan. No tuossa kuitissa sixpacki kaljaa maksoi 18 €. Suomesta saa paljon halvemmalla sixpackin kaljaa. Eli sehän nyt on ihan selkeä. Sulla oli vielä toi halpa kauppa tuon Norjassa, missä kävit. Niin. Eli ne pizzat saa puolet halvemmalla ja kaljaa saa paljon halvemmalla. Katsotaan paljon minkä verran Suomessa maksaa sixpacki olutta, keskiolutta? Sixpack keskiolutta maksaa Suomessa yleensä 9–13 €. Pakkauksen hinta riippuu merkistä ja kaupasta. Edullisimmat merkit, noin Entäs puolen litran tölkit? Puolen litran tölkeistä koostuva sixpack maksaa yleensä 13–17 Niin halvempi €. on Suomessa. Edullisimmat merkit, noin 12,5–14 €. Eli keskimäärin 13 € maksaa Suomessa ja sulla maksoi 18 €. Niin mikä siinä on, Timpuri, se halvempi? Sanoppa se mulle. Mulla ei vaan nyt osu yhteen ton. Ei tuossa ollut niinku mitään. Muovikassi, oliko se taisi olla muuten halvempi? Joo, Timpuri, muovikassi oli halvempi. Katsotaanpa vielä. Das Pils Lite. Katsotaan minkä kokoinen pakkaus on Das Pils Lite 6-päki? Onko siinä puolen litraa vai 0,33 oluet? Mikäli kyseessä on norjalaisen Aspanimon light-olut, usein kirjoitettu väärin Das tai Das, siitä on saatavilla molempia kokoja. Tax-free-myymälöissä 6-pack on yleensä 0,3 litran tölkkejä, kun taas Norjan ruokakaupoissa myytävä 6-pack on puolen litran 0,5 litraa tölkkejä. Joo, tekoäly kertoi tämänkin. Sä oot ilmeisesti ruokakaupasta ostanut sen. Mutta Timpuri sanoi, että 3 € on tölkki. No ei ole, jos ostat sixpackin. Tuossa oli just, että 13 € saat sixpackin niin Suomesta. Mihin hintaan Suomessa saa ostettua puolen litran keskiolut tölkin? Kappalehinta. Suomessa puolen litran keskiolut tölkin, kolmas olut, noin 4,5–4,7%. Hinta ruokakaupassa on yleensä 2,4–3,5 € sisältäen 0,15 € pantti. Eli 2,40 on halvimmillaan Suomessa. Ja onhan toi, jos sä ostat Timpuri sixpackia ja se maksaa 18 €, niin sehän on silloin 3 € tölkki. Mutta niin Suomessakin, mutta tuossa on, että 2,40 löytyy halvimmillaan. Tämä on vähän niin kuin huonoa vertailua, että sun pitäisi ostaa jotain ruokaa, kalan hinta, naudanlihan hinta ja niin edespäin. Mutta voi olla kyllä, että Norjassa kala on halvempaa, mutta kyllä se kalliimpi on se Norja. Usko nyt, Timpuri. Ei sun ruokakassi ainakaan antanut mitään ahaa-elämystä, mutta bensan hinta siellä oli aika samoissa. Mutta tosiaan tekoäly tarkistaa ne suorimmat. Timpuri ei usko tekoälyyn. Kyllä tämä nyt tarkistaa aika hyvin niitä juttuja. Se on vielä sitten, Vuodohan saattaa olla kalliimpaa aluettakin, kun sehän on iso kaupunki siellä Norjassa kuitenkin. Onhan se 0,33 on 1,04 Suomessa. Joo, jostain saa jopa eurollakin, allekin, mutta se on joku tarjous aina.
Katja kysyy, paljon Timpurin vuokra maksaa siis sun yksiössä? Mutta ei se niin Timpuri Norja mikä halpa maa, se on kallis maa. Se on niinku, niin. Mikä on Pohjoismaiden kallein maa asua, ottaen huomioon palkat ja kaikki elinkustannukset? Pohjoismaiden kallein maa asua on Islanti. Vaikka saarivaltiossa on korkeat palkat ja vahva ostovoima, sen elinkustannukset, erityisesti ruoka, asuminen ja tuontitavarat, ovat maantieteellisen sijainnin vuoksi Pohjoismaiden korkeimmat. Seuraavaksi kalleimmat ovat Norja ja Tanska, kun taas Suomi ja Ruotsi ovat vertailussa edullisempia. No miten sä Timpuri tähän sanot? Tekoäly sanoo, että Islanti on kallein ja toisena on Norja ja kolmantena Tanska ja Suomi ja Ruotsi on edullisempia tässä hintavertailussa. Kyllähän tämä nyt aika selkeää tietoa Timpuri on tässä kuitenkin. Toki yksittäisiä tuotteita löytyy ja niin edespäin mistä vaan, mutta se kokonaiskuvahan siinä ratkaisee. Ja muistakaapa yläpeukut 18, että saataisiko se 20, niin se olisi aika hyvä, koska tässä oli alussa lähetyskatko. Katko kansainvälisessä kuvayhteydessä oli hetken aikaa. Eemeli, sä oot vanhana rippumerkistä. Mutta Eemeli, tässähän puhutaan keskivertohintoja eikä mitään sillä tavalla, että keskivertohintoja, mikä on halvin keskiverto ja niin edespäin. Timpurin mielestä tekoäly puhuu kyllä paskaa. Kysytään tähän vielä Satilta. Kysytään Satti saa tämän vastata, niin mun ei tarvitse miettiä. Noin, pannaan kysely tuosta, niin ei tarvitse sitten Timpuri sanoo, että Extra ja Coop samat hinnat. No ei se ihan pidä paikkaansa. Esimerkiksi kun mä olen vertannut Lidlin hintoja eri maissa, niin monessa kohtaa, niin esimerkiksi Suomessa on jopa kalliimpaa nuo Lidlin hinnat kuin ulkomailla, mutta ei kaikissa tuotteissa kyllä. Coopia mä en ole testannut ulkomailla, enkä No Extraahan, no joo, mikä on Extra sitten Suomessa? Katja Intanen sanoo, Timpuri eli sama kuin jossain Vantaalla. Myydäänkö Coopin tuotteita Norjassa ja onko ne hintatasoltaan samat kuin Suomessa? Kyllä myydään, sillä Coop on yksi Norjan suurimmista päivittäistavaraketjuista. Hintataso ei ole sama, vaan tuotteet ovat Norjassa yleisesti kalliimpia kuin Suomessa korkeamman elintason ja maan oman maataloussuojelun vuoksi. Mitäs Timpuri sanot? Tämä tekoäly kertoo, että samaa tuotetta, mutta hinnat on kalliimpia kuin Suomessa. Niin te voitte vastata, että kumpi puhuu paskaa, Timpuri vai tekoäly. Aika tasasta muuten loppupeleissä. Mutta kyllähän tuossa niin aika selkeästi tämä tekoäly sanoo, että sama tuote on Norjassa kalliimpi kuin Suomessa. Timpuri vänkkäsi. Noin tuo tekoäly sanoi Timpuri tässä. Meinaatko, että Googlen Gemini on vääremmässä? Googlen tekoälyllä on tiukka sensuuri kuitenkin, ne katsoo, että se ei voi ihan puuta heinää vastata. Eli sullahan ei ole semmoista kontrollia tässä, kun sä voit sanoa ihan mitä vaan ja me joko uskotaan tai ollaan uskomatta, mutta toi Googlella on vähän eri juttu, että niiden täytyy vähän vastata noista tiedoistaan, että
Ainakin korjaa virheensä. Pekka Vesala sanoi, että eihän mikään maa ole rahamiehelle kallis. Niin on se tietysti noinkin jo. Mutta se hintojen vertailu, se on mitä ostaa. Että jos on kalja ja nuuska ja valmis pizza, niin se on aika pieni otanta kuitenkin. Nehän on sinänsä pizzat aika edullinen tuote. Mutta tuommoinen esimerkiksi joku liha, pihvi ja tämmöinen, niin kyllä Norjassa on hinta paljon kovempi, vaikkei se Suomessakaan kyllä halpaa ole. Mun mielestä esimerkiksi kalan hinta on Suomessa noussut aika järkyttävän nopeasti. Eli ei ole köyhällä enää varaa syödä kalakkaa, jos ei itse käy onkimassa. Mä en sitten tiedä, jos ei ole kalastuslupaa, niin kuinka ahkerasti nuo kalastuksen valvoja työläisiä vahtaa. Petehän tietää pohjoisen asukkaana, että miten siellä Kemijoella ne kalastuksen valvoja työläisiä postaa, onko ne paikalla. Luulisi, ettei sitä intoa riittää syöhön asti, mutta en mä tiedä. En osaa sanoa kyllä. Pekka Vesala kysyy, onko Norjassa punalappusia kaupassa. Emeli saa timpurilla rahaa sen verran, että laittaa kunnon tipit ravintolassa. Timpuri sanoo, että ei ole punalappusia. Aika tasainen äänestö. Kumpi puhuu paskaa? Timpuri on 65%, tekoäly 35%, että 2/3 on tuon tekoälyn puolella ja 1/3 on Timpurin puolella. Aika mielenkiintoinen äänestys sinänsä. Mutta 17 ääntä, eiköhän tuo riitä taas että tässä kohtaa. Pistäkääs joku vielä yksi ääni, niin lopetetaan tuo äänestys sitten. Onhan tuo nyt aika hyvä otanta. Äänestikö Timpuri itse tuohon äänestykseen? Mä en ole äänestänyt, mä en pysty tästä edes äänestämään, että en ole kyllä äänestänyt mitään. No nyt on 18 ääntä, niin lopetetaan. Timpuri ottaa vielä tarkemmat hinnat. Joo, ja pidä se kuitti suorassa, mutta tekoäly on helppo selvittää noin, mitä tavaroita on. Että kyllä tämä tekoäly on kova. Mä pistin tuon kuvan nimittäin tekoälylle ja pyysin suomentamaan, niin se kertoo, mitä tavaroita on ja hinnat. Että on toi kova toi tekoäly kyllä. Ei huono, ei huono. Mutta joo, eiköhän tässä ollut ne aamuhöpinät. Vaikeuksien kautta saatiin kuitenkin ihan kohtuullisen pitkä lähetys. Ja Pena sanoi, että kuitit pöytään, muuten ei uskota. Ja eihän tässä muuta. Palataan sitten taas asiaan. Tässä on muutamia äänestyksiä ollut ja tsemppiä Timpurille sinne Norjaan, että tee kunnon tili nyt kohta siellä. Se kannattaa kyllä. Mutta joo, kiitos kaikille ja mukavat päivänjatkoa.